Video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Jukka Lepikön kanssa. Viimeksi kun tehtiin Bitcoin-jakso tuossa noin 14 kuukautta sitten, niin tässä on ehtinyt sattua ja tapahtua. Käydään kuuntelemaan vähän, että mitä tonne kryptomaailmaan tällä hetkellä kuuluu. Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Täällä minä ja Jukka ja kaksi muuta tietäjää keskustellaan tänään kryptoista ja siitä, että miten me saataisiin ehkä mahdollisesti sustakin jopa parempi treidaaja. Meillä on täällä tänään kaksi Bitcoin-kirjailijaa. He on kirjoittaneet tämmöisen Bitcoin-rahan vallankumouskirjan ja he ovat Toni Heiskanen ja Jenni Selosmaa. Tervetuloa. Kiitos. Kiitos. Teillä oli Janne Piiroinen vielä tässä kolmantena kumppanina, kun kirjoititte kirjaa, ja sähän, Toni, olit täällä meillä just silloin viime Bitcoin-jaksossa vieraana, mutta Suomea ei Jenni vielä oikeastaan tunnetakaan sen enempää, niin haluatko sä pienen intron tehdä itsestäsi? Joo, Jenni Selosmaa. Mä oon tätä Bitcoinia tutkinut oikein niin kuin huolella jo 10 vuoden ajan, ja mun mielestä se on vaan niin kuin yksi tämän maailman niin kuin tärkeimmistä uusista innovaatioista. Ja mulla on ollut sellainen niin kuin rahan näkökulma siihen, että mä oon niin kuin sen alan koulutuksen saanut, rahoituksen koulutus, ja siltä pohjalta mä ikään kuin koen voivani myös arvostella tätä nykyistä tai rahajärjestelmää ja myös niin kuin kommentoida sitten tätä uutta vaihtoehtoa, joka on ilmentynyt. No viimeis kun tehtiin Bitcoin-jaksoa, niin Bitcoinin hinta oli aika paljon korkeammalla. Me ollaan nyt taidettu semmoinen noin 3 varttia tulla alas sieltä, ja nyt tässä tosiaan taustalla näkyykin tämä graafi, niin onko Bitcoinin tarina nyt ohi vai miten tässä on näin käynyt? No onhan tämä niinku hurjan näköistä taas jälleen kerran kun seuraa. Viimeksi tuossa 21 syyskuussa, kun täällä oli vieraana, niin se taisi olla se 40 tonnia vähän reilu se Bitcoinin hinta, ja silloin mietittiin, että ylös vai alaspäin, syteen vai saveen, ja niinhän siinä kävi, että jakso saatiin onnistuneesti ulos, se oli yleisömenestys, jengi tykkäs, Bitcoinin hinta nousi 69 tonnia, hurmos oli päällä, jengi osti apinakuvia, NFTtä, DeFiä, kaikki oli todella innoissaan kryptoista, ja sen jälkeen siitä se lasku aika samaan aikaan kuin osakemarkkina Nasdaqin, niin toppasi siellä 69 tonnia marraskuussa, ja sitten ollaan tultu se 77% alaspäin, ja henkilökohtaisesti itse vielä kun seurasin sitä, viimeksi mä tulin tänne ihan niin kuin tämmöisenä työttömänä Bitcoin-holdaajana, niin jo tuossa 30 tonnin kohdalla katsoin, että nyt alkaa olla sen verran herkullisia ostopaikkoja omasta mielestä, että pakko tehdä jotakin, niin perusti yrityksen tuossa tammi-helmikuussa, ja siinä on nyt 14 työntekijää, kun kavereiden kanssa aluksi 3 lähettiin, että meillä on ollut tosi kova drive, kerää hyvä porukka, tehdä paljon duunia, että me saadaan enemmän Bitcoinia. Nyt ollaan niin kuin todella niin kuin kovalla tavalla liikenteessä. Ja jos 30 tonnissa sai hyvää hintaa Bitcoin, niin nyt saa tuplasti saman verran vielä. Et nyt ollaan siinä noin 16 500, kun tänään kuvaillaan. Et kovaa on ollut volatiliteetti viime aikoina, mutta ollaan aika lähellä nyt tätä viimeisen vuoden pohjaa kuitenkin, kun kuvaillaan. Justiinsa näin, että tuossa 16 500, että pitkään se oli tuossa 20 tonnin kohdalla, ja siinäkin moni ajatteli, että se on hyvä ostopaikka, mutta sitten kuule, siellä oli tämä, sanotaanko näin, että yllättäviä ja joillekin vähemmän yllättäviä, niin tämmöisiä riskejä toteutuu. Eli kaikki on kuullut nyt tästä Sam Bankman-Friedmanin FTX-pörssistä, joka kaatui 10 miljardia asiakkaiden varoja taseessaan sen Siljan tien. Ja itse asiassa kesällä oli Celsiukset ja muut vastaavat tämmöiset lainapalvelut, useita miljardeja asiakkaiden varoja on lähtenyt heidän mukana sen Siljan tuuliin tuonne eetteriin. Että kyllä tässä niin kuin myös Bitcoinin näkökulmasta, niin tämä on semmoista opetuksellista aikaa, kun aina ollaan sanottu, että omat varat omaan haltuun, että ne ei ole sun bitcoineja, jos ne on pörssin hallussa, ne ei ole sun bitcoineja, jos sulla on niitä privaattiavaimia, niin tämä ikään kuin vahvistaa sitä sanomaa, mitä ollaan tässä koko ajan hoettu, että bitcoin on kolmansista osapuolista riippumaton rahan työväline, ota ne bitcoinit omaan haltuun, niin silloin Sam Bankman ei pääse sun varoihin käsiksi, etkä sä menetä niitä, kun jonkun toisen pörssi kaatuu. Tämä on sen verran kovaa laskua ollut, että tämä varmasti tuntuu pahalta, jos on hodlaaja, vai tuntuuko ylipäätään? Mä tuossa just äsken ennen kuin ruvettiin kuvaamaan, niin kysyin teiltä, että onko teillä paljonkin niin kuin sijoitusvarallisuutta kiinni, ja ilmeisesti suhteellisen all-in kumminkin tässä olette, niin miltä tämä on tuntunut tämä lasku? Tämä on sitä samaa rodeoa aina niin kuin 4 vuoden välein, että on mun kolmas
mitä mä tässä niin kuin olen saanut kokea. Et mulla on niin kuin tämmöinen 10 vuoden ranneke, minkä mä oon ostanut. Ja 2013 laitoin niin kuin panoksia ihan vaan kuriositeettina ja ne on käytännössä niin kuin aika lailla saanut olla. Mutta sit mä otin niitä Nordnetin trackereita vähän niin kuin semmoisena, että niitä voi sitten myydäkin, että niillä mä oon sitten enemmän pelannut, mutta muuten niin enempikin hodlaaja joo. Meikäläinen ei luovu bitcoineista, joten tässä itse asiassa, kun me nähdään tämä äskeinen, laitatko Jukka vielä, jos edellisen päästään vertaamaan, kun itsekin hyppäsin silloin 16-17 vaihteessa sisään, ja sitten oli tämä niin crash, ja sitten täällä oli toinen 50 pinnaa alaspäin, ja täällä välillä oli 30 pinnasia, varmaan 10 kappaletta, niin onhan tässä, niin kuin, ja tämä oli 80 pinnaa täällä, paljon ollut tämmöisiä laskukausia, ja ensimmäiset ottaa tosi paljon mahasta, mutta sanotaan näin, että kun itse olin enemmän huolissaan tuolla niin kuin marras- ja huhtikuussa siitä, että jengi ostaa 10 miljoonilla apinakuvia ja kuvia kivistä ja niin kuin kaiken maailman hölmöjä juttuja, niin on itse tässä ehkä enemmän huojentunut siitä, että sittenkin tämä maailma on niin kuin järkevämmän oloinen paikka kuin mitä viime vuonna saattoi ajatella. Ja samaan aikaan, kun näitä laskuja tulee ja menee, niin kun mä en ollut myymässä, vaan ennemminkin niin kuin kartuttamassa mun Bitcoin-varallisuutta, niin kuin sanoin, yritystoiminnassa vauhti kiihtyy, jotta me päästään myös stäkkäämään enemmän. Et en ole lainkaan harmissani siitä, että hinta on laskenut, kun en ole ollut myöskään myymässä. Ja siis tuossahan oli todella kova niin kuin velkavipukäytös tosi monella ja erityisesti institutionaalisilla, siis niin kuin hedge-rahastoilla ja muilla niin kuin perinteisemmillä sijoittajilla, jotka sitten haki niin kuin näitä uusia sijoituskohteita ja niin kuin tämä nykyinen lasku on aika paljon niin kuin siitä johtuvaa, että sitä velkaa on jouduttu ottaa sieltä pois, likvidointeja on tehty, pakkomyyntejä ja sitten puhumattakaan sitten tietysti kaikista näistä niin kuin konkursseista ja näistä, että kyllä tämä on niin kuin vaan seurausta siitä, että on menty niin kuin liian isolla velkamäärällä liian pitkälle ja nyt sitten tietysti kun velan hinta on noussut korkean nousun myötä, niin tämä niin kuin vaan tulee takaisin. Eli käytännössä vaan ylilyöntiä nyt luonto vähän niin kuin korjaavaa backi. No kyllä mun mielestä joo, että tämähän on melkein niin kuin elävä organismi tämä Bitcoin silleen, kun miettii, että se toimii niin kuin ilman, että me tehdään yhtään mitään. Se on niin kuin oma juttunsa, mutta sitten taas tietysti tämä niin kuin markkinahinnan näkyminen on niin kuin indikaatio siitä, että se elää ja hengittää, vaikka me muuten nähdä sitä Bitcoinia missään. Siinä missä äskeisellä kalvolla niin näytti olevan niin kuin yksi tai enintään 2 jyrkkää nousua ja jyrkkää romahdusta, niin me nähdäänkin tässä, että jo vuodesta 2011, että sitä ennenkin on hituisen hintahistoriaa ja volatiliteettia, mutta sen jälkeen niin meillä on täällä, nyt kun uusin lukema on -77% tästä syksyltä 22, niin meillä on 68, 83, 83, 61 ja 54% myös siinä välissä ollut näitä romahduksia. Tämä ei suinkaan ole Bitcoinin luonteelle ainutlaatuista, että on jyrkkiä nousuja, jyrkkiä laskuja. Ja joku voisi sanoa, että nämä on niin kuin kuplia, jotka puhkeaa ja se on ihan niin kuin hyväksyttyä puhua siitä, niin, koska on se jyrkkä nousu, jyrkkä lasku, mutta se ei tarkoita sitä, että se kuoli, vaan voi tulla uusi jyrkkä nousu, jyrkkä lasku. Ja joka kerta, kun tätä katsoo, miten homma historiassa menee eteenpäin, niin kuitenkin meidän kaltaiselle pitkän ajan niin kuin sitoutuneelle holdaajalle, niin ei ole ollut lainkaan hassumpaa olla mukana. Et niitä, jotka on ollut lyhyemmän aikaa, niin niitä saattaa hirvittää ja hävettää ja jännittää, että miten tässä käy, mutta edelleen itse tässä hyvinkin, voisiko sanoa innostuneen mielin sen suhteen, että miltä se tulevaisuus näyttää. Et silloin kun ihmiset on enemmän peloissaan ja vihaisia markkinoilla, niin niitä tilaisuuksia itse alkaa enemmissä määrin ahnehtimaan. Ja silloin kun kaikki on velkavivulla, niin kuin Jenni tuossa äsken kuvasi, niin silloin on enemmän itse syytä olla peloissaan siitä, että meneeköhän tämä pikkuhiljaa sinne kuplan ja niin kuin liioittelun puolelle. No tosiaan, jos sillä tavalla haastetaan, että vuosi sitten kun puhuttiin Bitcoinista, niin nostit sitä, että Bitcoin on arvonsäilyttäjä ja niin kuin hetke tätä inflaatiota vastaan esimerkiksi. Niin nyt jos katsotaan vuotta myöhemmin, niin voidaan sanoa, että Bitcoin ei ole säilyttänyt arvoaan, eikä ole periaatteessa myöskään inflaatiosuoja ollut, koska Bitcoinin hinta on mennyt alaspäin ja inflaatio on oikeastaan vaan kiihtynyt tässä koko ajan, että ikään kuin nämä argumentit, joilla usein Bitcoinia ja muitakin kryptovaluutoita on perusteltu, niin ei ole toiminut tässä ainakaan viimeisen vähän yli vuoden aikana. Just näin, se teesi
on osoittautunut vääräksi, ennen kaikkea siinä sanotus on osoittautunut vääräksi. Eli me voidaan nyt jälkikäteen tarkastella, että silloin kun bitcoinin hinta oli nousussa, niin se oli vahvasti kytköksissä siihen, että keskuspankin rahakone käy, eli korot on alhaalla, elvytys on käynnissä, bitcoin voi hyvin. Tällöin bitcoin voidaan nähdä ikään kuin vastapainona sille, että siellä toisella puolella painetaan rahaa. Toki jos bitcoin näkee täysin spekulatiivisena välineenä, niin sitten voi ajatella, että se niin kuin ylimääräinen velka isketään sinne spekulatiivisille markkinoille. Ja sitten sen jälkeen, kun korot on nostettu, rahoitusta on kiristetty, inflaatio on toki niin kuin myös noussut, molemmat, niin sen jälkeen koko muun rahoitusmarkkinan mukana myös bitcoin on ollut niin kuin huomattavasti siellä ottavassa osapuolessa. Ja sitten sen lisäksi vielä, jos miettii, että jos tarkoitetaankin inflaatiolla sitä, että sitä hetkeä, kun rahan määrää ruvetaan oikeasti lisäämään, koska sehän on se inflate, sitten me ruvetaan lisäämään sitä rahan määrää, niin sehän tapahtui jo, no siis tämän koronan aikana, niin se tapahtui jo silloin alkaen vuonna 2000, niin silloinhan bitcoin rupesi nousemaan. Eli käytännössä se kyllä niin kuin seuraa ja ehkä jopa edeltää sitä rahan määrän lisäystä, tai on näin tehnyt. Ja nythän se on edeltänyt sitä rahan määrän vähentämistä. Että se on niin kuin leading indicator mun mielestä ollut sille, että nyt kun on ruvettu kiristämään rahapolitiikkaa, niin bitcoinin arvo tulee alaspäin. Että jos puhuttaisikin, niin kuin, että se on inflaatio hedge nimenomaan, jos tarkoitetaan inflaatiolla sitä rahamäärän lisäämistä. Eikä sitten vasta sitä hetkeä, kun se about 1,5 vuoden päästä rupeaa näkymään hinnoissa. Et siinä mielessä mun mielestä se on inflation hedge niin kuin mitä suurimmassa määrin. No mitä jos mietitään tästä sitten eteenpäin, niin onko bitcoinin tuleva hinnankehitys millä tavalla sitten sidoksissa tuohon keskuspankkipolitiikkaan ja mitä siellä niin kuin rahapoliittisia päätöksiä tehdään? Kyllä mä luulen, että on mitä suurimmassa määrin, mutta samalla tavallahan niin kuin osakkeetkin on. Että osakkeissahan on ihan sama arvonnousu on tullut siitä, että rahan määrää on lisätty. Niin iso osa arvonnoususta on siitä ja nyt sitä arvonnousua tai se arvonnousu on kääntynyt arvon laskuksi, koska rahamäärää on vähennetty. Että se ei välttämättä ole aina sitä semmoista autenttista kasvua ja kehitystä, mikä siellä hinnassa niin kuin näkyy, vaan se on just se, että kun me mitataan dollareilla ja euroilla, niin jos niiden dollareiden ja eurojen arvo heikkenee, niin sitten se näkyy vaan korkeampana hintana, mutta se arvo voi olla ihan se sama kuin aina ennenkin. Ja vaikka täällä kovasti on myös ajoittain tämmöistä niin kuin hautajaistunnelmaa sen bitcoinin hinnan suhteen, että se on romahtanut 77%, niin sieltä koronapohjista se on edelleen kepeät 500% ylhäällä. Että siinä mielessä, niin kuin, jos muutaman vuoden on päässyt hyvistä paikoista ostamaan, niin huipulta paljon alas ja koronapohjista paljon ylös. Että siinä se suorastaan kuvastaa sitä volatiliteettia, että nousut ja laskut on edelleen jyrkkiä, vaikka kyseessä on 400 miljardin kokoinen omaisuusluokka, joka oli suurimmillaan sen 1000 miljardia jo. Että pikkuhiljaa se nousee sinne isompien pelureiden sarjaan, mutta volatiliteettia riittää, kuten koko historian ajan tähän mennessä tehnyt. Ja on samaa mieltä siitä, että keskuspankkien päätökset korkotasojen suhteen, elvytyksen suhteen on niin kuin oikeastaan pahin kilpailija niin kuin bitcoinille itsessään, että mikäli keskuspankki pystyisi toimimaan äärimmäisen tehokkaasti ja vastuullisesti eikä aiheuttaisi tämmöistä epävakautta markkinoilla ja ei aiheuttaisi tämmöistä niin kuin fiat-valuutan arvon heikkenemistä, sanotaan yli se 2%, eli tämmöinen niin kuin, ei tarvittaisi tämmöistä inflaatiosuojaa, niin bitcoinilla olisi vähemmän tarvetta. Toki bitcoin pystyy siihen sensuurivapaaseen rahaliikenteeseen, mitä keskuspankki ja pankkijärjestelmät ei mahdollista. Mutta mikäli uskoo, että keskuspankki tulee tässä myös pivotoimaan, eli kääntämään tämän niin kuin kiristämisen takaisin elvyttämisen puolelle, niin historia näyttää, että bitcoin on suurimpia hyötyjiä siitä, että keskuspankki alkaa uudestaan elvyttämään rahapolitiikkaa. Bitcoin ehkä mielletään vähän niin kuin kryptojen äitinä tai esi-isänä, ja se oli se ensimmäinen, ja no varsinkin te olette nimenomaan niin kuin näitä bitcoin, onko uskovainen oikea sana, mutta miten tämä kaikki niin kuin tämä kryptomaailma tässä ympärillä, miten se on vaikuttanut nyt bitcoinin hintaan ja toisinpäin? No bitcoinista kaikki lähti liikkeelle ja sen jälkeen tulevathan on ollut sen kopioita, että kun se softan koodi on avointa lähdekoodia, niin sitä on voinut ottaa ja sitä on voinut tehdä oman versionsa kuka tahansa ja niitä on syntynyt se 20 000 eri versioa. Ne on niin kuin kopioita ja ne on ihan omia juttujaan ja niissä on yleensä niin kuin se, joka sitten ikään kuin ottaa, että tehdäänpä tästä liiketoimintaa tai ruvetaan jotain omaa tekemään, niin ne yleensä on yrityksiä, jotka sitten sen liiketoiminnan rakentaa siihen ja lähtee tekemään jotain uutta tai vähintäänkin säätiöitä, mutta anyway, ne on yleensä ihmisten
johtamia ja omistamia organisaatioita, kun taas Bitcoin ei ole, siellä ei ole mitään varsinaista niin kuin organisaatioa tai omistajaa tai johtoa tai markkinointibudjettia, että siellä tehtäisiin jotain tiettyä juttuja ja kerättäisiin jollekin taholle niin kuin, tuottoja tai muuten, niin ne on niin kuin ihan eri asioita. Että on enemmän, Bitcoin on enemmänkin niin kuin raaka-aine ja hyödyke, kun sitten taas muut tokenit on tietyllä tavalla enempi arvopapereita, joita ei vaan säännellä. Tämä on tämän päivän villilänsi. Ja aina kun on villilänsi-meininki, niin joukkoon tulee myös semmoisia helppoheikkejä ja semmoisia, jotka myy sitä katinkultaa ja semmoisia, jotka pyrkii vaan tavalla tai toisella saamaan näiden niin kuin sääntelemättömien markkina-alueiden ikään kuin hyödyt nopeasti ja monenlaisen kepulikonstein itselleen. Ja niin kuin Jenni tuossa kuvasi, niin siellä on paljon yrityksiä. On siellä startuppeja ja viritelmiä, kovasti tahtoa ja onnistua ja tehdä jotain hienoa uutta. Ja sitten siellä on niitä FTX:n kaltaisia kavereita, jotka pistää oman pörssin, oman tokenin sinne ja jompikumpi tai molemmat on ihan täyttä pontsia ja kusetusta ja sitten on miljardiluokan vahingot ja sitten niitä, jotka on luottanut, niin heitä harmittaa ja he saattaa siitä sitten jopa katkeroitua. Että on paljon näkynyt, etenkin tuolla Twitterin puolella, missä on vahvemmin tämä niin kuin alan keskustelu, niin vihaisuutta on liikenteessä. Että ihmiset on menettänyt rahansa näihin konkursseihin ja näihin kusetuksiin ja arvonlaskuihin, jotka on ollut Bitcoinin ulkopuolella jopa 99%. Ja sitten taas mitä seuraa niin kuin Bitcoin-yhteisö itsessään, niin siellä se ehkä toi, mitä käytit niin kuin uskovainen termi, on vahvemmin liikenteessä, että se usko ei ole horjunut, vaan ennemminkin nähdään se, että taas täällä niin kuin tuulet puhaltaa ja niin kuin muut kryptot vaihtuu kuin vuoden ajat, mutta Bitcoin on ja pysyy ja Bitcoin itsessään ei ole muuttunut ja se, mitä se Bitcoin edustaa, on edelleen niin kuin syvällä siellä arvomaailmassa. Se, mikä Bitcoinin arvo on, se lupaus on vaan vahvistunut näinä aikoina sitten, kun viimeksi on käynyt täällä, niin on ollut erilaisia valtioiden väliintuloja ja pankkitilien jäädytyksiä ja mellakoita ja muita se on jopa sota, missä Bitcoin on toiminut ihmiskunnan näkökulmasta hyödyllisenä työvälineenä. Jos me halutaan katsoa seuraavaa kuvaa, niin me nähdään, miten itse asiassa Bitcoin itsessään reagoi hintaan. Eli usein puhutaan siitä, että Bitcoinin hinta, Bitcoin romahti tai Bitcoin on nyt kuplassa, mutta se on itse asiassa se Bitcoinin hinta, mikä euroon nähden tai dollariin nähden romahtaa tai on kuplassa. Ja se hinta kertoo siitä, että kuinka innostuneita tällä hetkellä ihmiset on siellä markkinoilla, että onko hurlumhei meininkiä ja kaikki haluaa rikastua vai ollaanko enemmän peloissaan, että nyt se mun ostovoima tai se ajateltu unelma siitä tulevaisuuden ostovoimasta katoaa. Mutta tämä keltainen viiva tässä onkin itse asiassa se Bitcoin. Eli Bitcoinin lohkokoko, kuinka suuri tämä Bitcoin on ja kuinka tasaisesti se toimii, niin sitä ei itse asiassa vaikuta laisinkaan kiinnostavan se, että miten ihmiset jossain pörsseissä näitä niin kuin Bitcoinin omistusoikeuksia keskenään vaihtaa, koska eihän tämä Bitcoin-järjestelmä itsessään ole euron liitoksissa. Bitcoin avoimessa ohjelmistokoodissa ei euroja tai dollareita mainita, vaan Bitcoin toimii omana itsenäisenä järjestelmänä ja niitä omistusoikeuksia ihmiset sitten siellä pörsseissä keskenään vaihtaa hurmoshenkisesti tai peloissaan tai millä fiiliksellä ikinä tahtookaan. Minkä takia jonkun pitäisi sit omistaa Bitcoinia? Et jos nyt tässä katsotaan just tätä, että okei, hinta heiluu, miten sattuu, mutta sitten tämä nimenomaan tämä lohkon koko tai lohkoketjun koko, niin se kasvaa koko ajan, niin miten se tavallaan, tuo on hirveän abstrakti käsite ehkä monelle kuulijalle, niin miten toi Bitcoinin omistaminen tuottaa sille omistajalle jotain? Varsinkin teille, kun te ette ehkä välttämättä ole sota-alueella, missä sitä tarvitsisi käyttää tai muuta, että mikä siinä on se tämmöiselle ehkä peruslänkkerille tavallaan se hyöty tuosta Bitcoinista tai sen holdaamisesta? Jos mä vastaan ensin lyhyesti ja Jenni jatkaa siitä, niin mulle henkilökohtaisesti se suurin hyöty on se, että minä saan itse omistaa omat varani ilman kolmansia osapuolia. Saan itse päättää omista varoistani, että kenelle niitä siirrän, milloin ja kukaan ei voi siihen vaikuttaa. Mun rahaliikennettä ei voi sensuroida ja mun varoja ei voi konfiskoida. Mulla on ehkä toisenlaiset sitten taas niinku pointit, että mä jotenkin en kaipaa sitä niinku maksuvälineenä enkä vaihdonvälineenä, mutta mun mielestä se on niinku globaalisti ja universaalisti sen verran tärkeä niinku asia nimenomaan liittyen niinku tasa-arvoon ja yhdenvertaisuuteen ihmisten välillä, koska me eletään niinku maailmassa, missä
missä on niin kuin yksinapaisessa niin kuin valuuttajärjestelmässä, josta dollari on kuitenkin se kaikista vahvin, ollut jo pitkään. Ja nyt niin kuin pikkuhiljaa me ollaan niin kuin menemässä semmoiseen suuntaan, että sille tulee vaihtoehtoja ja haetaan vähän sitä hajautusta. Eli eri keskuspankit haluaa niin kuin muutakin valuuttareserveihinsä kuin dollareita, että siellä on euroja nyt ollutkin, mutta että sitten kultaa on lisätty aika paljon ja sitten tämä BIS, eli tämä Bank of International Settlements, joka sitten taas on keskuspankkien keskuspankki, niin sieltäkin on kysytty sitten, että miten voiko laittaa bitcoinia niin kuin tänne taseeseen, että toimiiko se reservinä, niin BIS on kommentoinut, että 1% verran voi. Mutta sillekin haetaan nyt jotain lisää, että voisi niin kuin enemmän. Että keskuspankit oikeasti haluaisi nyt hajauttaa, koska dollarin hegemoniavaihe todennäköisesti alkaa tulla päätökseensä. Ja se on hyvä asia sen takia, että koska Yhdysvallat pystyy päättämään ja vaikuttamaan niin suureen määrään ihmispopulaatioita sen kautta, että heikoimmilla ja köyhemmillä mailla, jotka tarvitsee lainaa, joille myydään lainaa aktiivisesti, niin se on dollarimäärästä. Ja nyt kun on kääntynyt niin kuin tämä milkshake-teoria siihen, että Yhdysvallat rupeaa imemään sitä pirtelöä takaisin, eli ne dollarit, niitä lähdetään vetämään markkinoilta pois, niin nämä maat, joilla on velkaa dollareissa, niin ne on suurissa ongelmissa. Ja niissä pelkästään se, että korkokulut nousee, mutta myös se, että niiden pitää jollain tavalla pystyä dollareita niin kuin saamaan, voidakseen maksaa korot ja pääomaa takaisin. Niin me vaan tarvitaan vähän niin kuin tasa-arvoisempi rahajärjestelmä, jossa niin kuin yhden valtion tai oikeastaan yhden keskuspankin, onko niitä 12 henkilöä vai mitä niitä on siinä komiteassa, että se ei voi olla niin, että nämä muutamat niin kuin tyypit päättää sit siitä, että miten koko maailman rahajärjestelmä ja niin kuin talousjärjestelmä toimii ja näin. Eli te haluatte olla vähän niin kuin osa tätä kokonaisuutta, mikä on ehkä, mä en tiedä, onko tämä ehkä kapinallisista syistä joskus aikoinaan lähtenyt, että halutaan vähän niin kuin lyödä luukurkkuun keskuspankkeille tai muuta, mutta onko se nimenomaan se, että te haluatte olla vaan mukana tässä, vai onko se, että te pyritte, tai mä olettaisin, että te haluatte jollain tapaa rahallisesti hyötyä siitä, että te hodlaatte, niin mikä se on se perimmäinen syy siellä taustalla, ja miksi te uskotte siihen, että se arvo nousisi ylipäätään, jos te olette sen rahallisen tavallaan niin kuin arvonnousun perässä? No ensimmäinen oli tosiaan se niin kuin taloudellinen itseoikeus, että pystyy omistamaan omia varoja niin, että pankki ei voi niitä sulkea pois tai estää sitä liikennettä. Mun mielestä se on tärkeä ja hieno juttu, joka jokainen ihminen ansaitsee. Ja sitten se toinen puoli, että suojaako sitä varallisuuttaan, sitä ostovoimaansa, niin kun me nähdään, niin se bitcoin on volatiliteetti, eli pitää olla niin kuin rautainen vatsa, että kestää vuosikausia mukana. Mutta mikäli siihen on ollut valmis, niin tähän mennessä se on myös niin kuin ollut hedelmällistä olla kyydissä. Ja sitten miten mä itse ajattelen bitcoinin tämän niin kuin ostovoiman kerryttämisen näkökulmasta, niin kyse on tällä hetkellä 400 miljardin kokoisesta omaisuusluokasta, kun kulta on esimerkiksi 12 000 miljardia, eli noin 30 kertaa suurempi. Ja mun mielestä on niin kuin siihen nähden, mitä kullalla voi tehdä ja kuinka niin kuin kätevä kulta on niin kuin, arvonsäilyttäjänä, niin bitcoin on digitaalisena vastaavanlaisena niukkana omaisuusluokkana paljon kätevämpi, joten mun mielestä se vähintäänkin ansaitsee se saman markkina-arvon kuin kulta, mutta loppupeleissä mä uskon, että maailman noin 900 biljoonan kokoisesta rahoitusmarkkinasta löytyy bitcoinille muualtakin otettavaa, jolloin tämä nykyinen 0,4 biljoonaa voi mahdollisesti kasvaa vielä monikymmenkertaiseksi. Niin, kyllä se siihen niukkuuteen kai pohjautuu se perusajatus siitä, että miksi bitcoin on arvokasta. Mutta eihän se nyt yksinään, että jos jotain on vähän, niin se ei tee siitä niin määritelmällisesti arvokasta. Mutta koska esimerkiksi niitä dollareita ja euroja voidaan laittaa liikkeelle rajaton määrä, sille ei ole kattoa, kun taas bitcoinilla on. Kullallakaan ei ole sinänsä kattoa, että niin kuin, sitä on vähän ja se on säilyttänyt arvoonsa tai noussut arvossaan aika hyvin. Lähinnä niin kuin inflaation mukana pysynyt, ei se ole sen enempää tuottanut, mutta sitäkin voidaan löytää lisää. Että meillä kuitenkin kehitetään erilaisia kaivannaisteknologioita ja alueita voi löytyä lisää, mistä voi saattaa löytyä, missä se oli, Ugandasta löytyi joku, tai ne väitti, että löytyi joku ihan mielettömän iso varanto ja
että se olisi ollut joku useita kymmeniä prosentteja kullan nykyisestä varannosta, joka olisi yhtäkkiä niin kuin heilauttanut sen niukkuusajatuksen niin kuin ihan jo niin kuin päälailain tietyllä tavalla. Että sitten se ei olisikaan enää ollut niin niukka, mutta se oli kai pelkkää huhua, että ei sieltä niin paljon sit sitä löytänyt. Mutta että ihan samalla tavalla, että jos yhtäkkiä niin kuin kultaa löydettäisikin saman verran kuin mitä sitä on niin kuin tähän mennessä kaivettu maasta, tuplaisi jotenkin sen määrän, niin kyllähän sen arvokäytännössä varmaan pitäisi puolittua. Ihan samalla tavalla kuin, että jos joku yritys tuplaa liikkeellä olevien osakkeiden määrän, niin eikö silloin yhden osakkeen arvo puolitu? Et siinä se käytännössä niin kuin on se koko inflaation ideakin, että kun lisätään määrää ja kokonaisuuden arvo pysyy samana, niin silloin niin kuin lisäyksikköjen arvo laskee. No jos mietitään tuota niukkuutta ja bitcoiniakin kuitenkin pieniä määriä koko ajan syntyy lisää, niin vaatiiko se, että bitcoinin arvo euroissa tai dollareissa nousee, niin sitä, että koko ajan siihen tulee lisää ihmisiä mukaan, jotka haluaa omistaa bitcoinia? Ainahan hinnan nousu lopulta tarkoittaa sitä, että joku on valmis ostamaan. Ja ne bitcoinit itsessään syntyessään ei mene markkinoille kulkematta lähtöruudun kautta. Ja se lähtöruutu on tässä tapauksessa ne louhijat itse. Ne louhijat voi päättää, myyvätkö he niitä bitcoineja markkinoilla halukkaille ostajille vai pitävätkö ne itsellään ne bitcoinit. Eli sinällään uusien bitcoinien syntyminen ei tarkoita suoraan sitä, että markkinoilla olevien bitcoinien määrä nousee, joka tarkoittaa, että ostajia täytyy olla vähintään sama määrä, jotta hinta pysyisi samassa tasossa. No, nyt usein nämä louhijat haluaa myydä niitä bitcoineja kattaakseen kustannuksia, joka tarkoittaa sitä, että siellä täytyy olla jonkun verran ostopainetta, jotta se hinta ei lähtisi laskuun. Ja jotta se hinta voi lähteä nousuun, niin se tarkoittaa sitä, että siellä täytyy olla enemmän halukkaita ostajia kuin halukkaita luopujia. Näinhän tämä markkinadynamiikka kaikkialla toimii. Joo, ja verkostovaikutus on yksi suurimmista tekijöistä tässä niin kuin Bitcoinin taustalla, että kyllä se nimenomaan on niin kuin mitä enemmän on ihmisiä siinä mukana, niin sen arvokkaammaksi se tulee jokaiselle siinä jo mukana olevalle. Vähän niin kuin, että mitä enemmän meillä on puhelimia, niin sen arvokkaampi se puhelinverkko on meille yksittäiselle. Niin kun puhutaan rahajärjestelmästä tai maksujärjestelmästä, niin olisi aika mieletön rahajärjestelmä, jos esimerkiksi yksi tyyppi omistaa sen koko rahajärjestelmä. Tai jos meillä on maksujärjestelmä, jossa on tasan yksi osallistuva osapuoli, niin että se, niin kuin, kenen kanssa sä siellä operoit, kun sä oot yksinä, ei siinä mitään mieltä. Että se vaatii ikään kuin myös sen, että suuri määrä ihmisiä, tällä hetkellä 150 miljoonaa, mutta aina vaan suurempi määrä ihmisiä, lähtee mukaan tähän. Vähän niin kuin netti on täysin hyödytön, jos siellä yksi ihminen pauhaa sosiaalisessa mediassa, mutta sitten kun siellä on kaikki, niin sen jälkeen tämä Jenni mainitsema verkostovaikutus kasvattaa sen järjestelmän arvoa hyvin huomattavissa määrin. Ja vielä siis siitä, että mun mielestä on suorastaan niin kuin siis todella hämmästyttävää se, että tämähän on niin kuin täysin tämmöinen sosiaalinen kokeilu, mikä tämän Bitcoinin kanssa on niin kuin tapahtunut, että on heitetty markkinoille uusi rajallinen tapa kerätä ja käyttää arvoa ja sitten katsotaan, että tarttuuko kukaan siihen, lähteekö kukaan käyttämään sitä. Kukaan ei pakota sitä meille eikä sano, että hei, tämä nyt on määräyksellä, niin kuin teidän pitää käyttää tätä, vaan jokainen voi itse niin kuin katsoa sen ja miettiä, että haluuko olla siinä jotenkin mukana ja osa sitä. Ja niin moni ihminen on halunnut olla mukana ilman, että siinä on luvattu oikeastaan yhtään mitään tai niin kuin sanottu, tai niin kuin, että ei ole luvattu mitään niin kuin osinkoja eikä mitään muutakaan käyttötarkoitusta kuin se, että jossain vaiheessa se vielä toimii täydellisenä rahana. Eli että se niin kuin arvonsäilytteen lisäksi toimisi myös vaihdonvälineenä ja mittayksikkönä. Että ei se nyt toimi vielä niin kuin täydellisesti, tai toimii se itse asiassa vaihdonvälineenäkin salamamerkon kautta, mutta koska meillä on verotuksellisesti tehty se vaikeaksi tai että pitäisi kaikki maksamistransaktiot sitten ilmoittaa luovutuksina, niin se on käytännössä niin kuin hankalaa. Mutta että sitä kautta se sitten menee eteenpäin. Louhijathan saa palkkion siitä, että he niin kuin ylläpitää tätä sosiaalista kokeilua, niin kuin sanoit. Niin voiko tässä käydä niin, että varsinkin nyt kun hinta tulee alas, niin voiko käydä niin, että se kompensaatio, mitä he saa siitä louhimisesta, koska he tekevät niitä bitcoineja lisää, jotka he sitten mahdollisesti pistää markkinoille, josta he saa sitten sen rahallisen hyödyn kattaakseen kustannuksia, niin voiko käydä niin, että hinta jossain vaiheessa laskee niin alas, että se louhiminen ei ole
kannattavaa näille louhijoille, mikä taas sitten johtaa siihen, että eihän kenenkään kannattaisi louhia enää eikä ylläpitää tätä koko verkkoa. Ja just niin kuin Tuomas sanoit, että mikäli se louhinta ei ole kannattavaa ja siitä voi tulla epäkannattavaa louhijalle itselleen, niin se toiminta varmaan kannattaa lopettaa, ellei halua niin kuin tehdä hyvää tekeväisyyttä Bitcoinin eteen. On hyvä myös ymmärtää, että Bitcoin-järjestelmä toimii, vaikka siellä olisi yksi kaveri läppärinsä kanssa louhimassa, että se ikään kuin riittää. Mutta sitten 2 kaveria 2 läppärin kanssa voisi hyökätä sitä yhtä kaveria vastaan ja lähteä manipuloimaan sitä ketjua. Eli se louhinnan tarkoitus, kun sitä on paljon, niin se suojaa sen verkon toiminnan, mutta yksikin läppäri riittää. Se on hyvä ymmärtää. Ja nyt me täällä nähdään, että itse asiassa tämä Bitcoinin hintahan romahti tuossa 2021 kesällä, ja se liittyi silloin, kun Kiina kielsi sen louhimisen. Ne ei kieltänyt Bitcoinia siellä eikä sen omistamista, mutta ne kielsi sen louhinnan. Louhinnan määrä laski useita kymmeniä prosentteja, ja myös Bitcoinin hinta laski silloin samalla. Ja sitten se louhinnan palautui. Se lähti sieltä Kiinasta, se meni Yhdysvaltoihin, se meni Teksasiin, se meni Väli-Amerikkaan, se meni muualle Aasiaan. Ja sitten se itse asiassa on mielenkiintoista nähdä, miten tänä vuonna, 2022, ihan tuossa kesällä on tehty huippuja sen suhteen, että kuinka paljon bitcoinia louhitaan, vaikka hinta on ollut huomattavasti matalammalla kuin vaikka silloin viime vuoden marraskuussa. Eli tämä louhinnan määrä ja bitcoinin hinta eivät kulje käsikädessä suurin osa ajasta. Nyt louhinta on ajankohtaisesti laskenut taas 20%, ja siihen liittyykin se, että kuinka paljon ne sun louhintakustannukset on. Ja nyt kun bitcoinin hinta on laskenut sinne alle 20, niin esimerkiksi Yhdysvalloissa on louhijoita, jotka on ottanut velkavipua viime vuonna, ostanut louhintalaitteita, ja niillä on suhteellisen kallis energialähde, joka on tarkoittanut sitä, että myös jos sen velan korko ja uudelleenrahoituskustannus nousee, niin heidän kustannukset on noussut merkittävästi, bitcoinin hinta on laskenut, toiminta ei ollut enää kannattavaa, ja jopa pörssiyhtiön kokoiset bitcoin-louhijat, siis Nasdaqissa on bitcoin-louhijoita kourallinen, niin siellä on muutama mennyt konkurssiin, laittanut lapun luukulle, ja se tarkoittaa silloin hetkellisesti taas sitä, että bitcoin-louhinta laskee, mutta joku muu ostaa ne koneet, ja joku muu, jolla on edullisempaa energianlähdettä, lähtee uudelleen pyörittämään sitä samaa operaatiota. Ja näin tapahtuu muun muassa siellä Teksasissa, missä bitcoin-louhintaa hyödynnetään semmoisissa paikoissa, missä muuten vapautuu teollisesta tuotannosta ilman päästöjä, niin se päästön tuotanto pystytään ohjata näihin bitcoin-louhioihin, joka samaan aikaan kivasti neutralisoi sitä bitcoinin hiilijalanjälkeä, eli vähentää päästöjä, ja samaan aikaan tuottaa dollarimäärästä voittoa, mikäli ne bitcoinit päätyy myymään. Eli syntyy tämmöinen win-win situation, mutta käytännössä kyse on aina siitä, että mitä energianlähdettä sä käytät. Onko se jatkuvaa, uusiutuvaa, päästötöntä ja äärimmäisen edullista, jolloin sä pystyt todennäköisesti pitää pitkäaikaisesti sun louhintaoperaatioita käynnissä riippumatta siitä, että miten sen bitcoinin hinnalla tapahtuu. Tai sitten jos sä oot kalliimman energian varassa, markkinaehtoisen energian varassa, niin sitten bitcoinin hinnan lasku saattaa tarkoittaa sitä, että pitää vetää töpseli seinästä ja laittaa kiska kiinni. Mutta aika moni joutuu laittaa kiskan kiinni, että louhinta ei ole ollenkaan niin kannattavaa enää, koska hinta on tullut alas ja kustannukset on noussut. Eli juuri niin kuin Toni tuossa sanoi, niin jos on mahdollista jollain löytää edullista energialähdettä, niin sinnehän se bitcoinin louhinta nyt hakeutuu. Että liiketoimintaa se on. Ja tällä hetkellä, kun se bitcoinin louhinta nousi tuossa kesällä 22, niin alkoi myös spekulaatio siitä, että kenellä on varaa louhia näin suurilla määrillä bitcoinia, kun energian kustannukset on noussut ja hinta on laskenut. Nyt siellä epäillään, että se on niin kuin, saattaa olla mahdollisesti joku valtiollinen taho. Ja myös itänaapurista on kuullut niin kuin heidän duumasta päätöksiä siitä, että rakennetaan kansallinen bitcoin- ja kryptopörssi, rakennetaan kansallisia bitcoin-louhinta-operaatioita ja aletaan ottaa ulkomaan kaupankumppaneilta bitcoinia vastaan, joka voisi niin kuin ilmentää sitä, että siellä on aika paljon energiaa käytössä, ja jos ne saa sen ikään kuin lähes ilmaisen tai ilmaisen energiaa hyödynnettyä ja tehtyä sillä mammona ja rakennettua toiseen rahajärjestelmään sensuurivapaata maksuliikennettä, niin näin se vaan menee, että bitcoin on avoin kaikille. Jotkut kysyvät, että käyttääkö rikolliset bitcoinia? Kyllä. No, rikolliset käyttää myös käteistä ja autoja ja internettiä. Käyttääkö meidän mielestä pahat valtiolliset toimijat bitcoinia? Mahdollisesti. Käyttääkö meidän mielestä hyvät valtiolliset toimijat bitcoinia? Mahdollisesti. Se on kaikille avoin järjestelmä, jolloin on hyvä oppia suhtautumaan
siihen niin, että vähintäänkin on kiinnostunut, että minkälainen työväline se on, koska vihollinenkin saattaa käyttää sitä. No jos näitä bitcoineja on niin kuin maksimissaan se 21 miljoonaa ja koko ajan sitä louhiessa se lähestyy sitä raja-arvoa, niin onko teillä tietoa siitä, että missä vaiheessa tulee se semmoinen oikeasti kriittinen piste, että sitten kun ollaan niin kuin jo liian lähellä sitä 21 miljoonaa ja meillä kun kulut nousee, energia nousee tai energiahinnat nousee, kaikkien muiden kulut nousee, niin missä vaiheessa se louhiminen ei ole enää niin kannattavaa, jotta Bitcoin-verkon ylläpitäminenkään ei olisi kannattavaa? Jokaisella toimijalla on omat niin kuin, oma kustannusrakenteensa, lähinnä niin kuin sen energiavalinnan suhteen. Koneet maksaa saman verran, tuotto on aika lailla niin kuin suhteessa siihen louhintaan, koska siis louhinta on nimenomaan Bitcoinin liikkeelle laskua tai liikkeeseen laskua. Ja siinä mielessä se on niin kuin, mikä se break-even niin kuin kelläkin on, että milloin kustannukset nousee korkeammalle kuin tuotto, niin silloin se menee niin kuin pinnan alle ikään kuin, että silloin se ei tuota enää. On hyvä ymmärtää, että louhijat tienaa kahdella tavalla. Ensimmäinen on se lohkopalkkio, kun niitä uusia bitcoineja syntyy. Ja toinen on se transaktiokustannus, mitä käyttäjät on valmiita maksamaan siihen seuraavaan lohkoon päästäkseen. Eli vaikka se lohkopalkkio laskee 210 000 lohkon välein, eli noin 4 vuoden välein, se puolittuu. Ja ajan myötä se on niin kuin hyvin lähellä kohti nollaa. Niin transaktiokustannuksella nämä louhijat edelleen pystyy tienaamaan ja ylläpitämään operaatioitansa. Toinen merkittävä puoli tätä on se, että paljonko sitä laskentatehoa on liikenteessä, joka suojaa bitcoinia, niin siinä on hyvä ymmärtää, että se kasvaa, kun uusia toimijoita tulee, eli uusia louhijoita laittaa operaationsa pystyyn, mutta se laskentateho kasvaa myös, kun ne laitteet päivittyy. Eli nyt on niin kuin 19 sukupolvi näissä Bitcoin-laitteissa itsessään, niin joka kerta kun tulee uusi laite, niin se on vähän niin kuin uusi iPhone, että se on aina tehokkaampi ja parempi. Ja seuraavaksi kun tulee 20 tämmöinen Bitcoin-louhija sukupolvi, niin ne on taas tehokkaampia ja tehokkaampia. Ja ne on Bitcoinin erikoistunut näitä laitteita, joten niin kuin tavallisella tietokoneella ei kilpailla niitä vastaan. Eli se laskentateho myös kasvaa sen perusteella, että ne laitteisto uudistuu. No jos näihin louhijoihin ei liity niin suurta riskiä, niin voiko ajatella, että sillä kaikilla populaatiolla, jotka holdaa bitcoinia, niin voi jossain vaiheessa mennä sitten usko tähän kryptovaluuttaan. Esimerkiksi sen kautta, että se arvo on laskenut todella paljon tai todella pitkiä aikoja tai molemmat näistä yhdistettynä ehkä on se kaikista niin kuin eniten luottamusta rapauttava tekijä kuitenkin. Etenkin nyt, kun Bitcoin-maailmaan on tullut niin paljon uusia ihmisiä tässä vaikka viimeisenkin 2-3 vuoden aikana, jotka on mahdollisesti ostanut myös sitä Bitcoinia silloin korkeampaan hintaan, niin voiko niin kuin pelätä semmoista riskitekijää, että jossain vaiheessa niin moni heittää yhtä aikaa pyyhkeen kehään, että sillä on niin vakavia vaikutuksia sen bitcoinin hintaan, että se oikeastaan niin kuin aiheuttaa tämmöisen niin kuin lumipallotyyppisen kierteen, jolloin niin kuin yhä useampi heittää sitten samanaikaisesti pyyhkeen kehään ja bitcoinin hinta laskee niin paljon, että sille käy niin kuin joillekin, näille muillekin kryptovaluutoille on käynyt, eli se laskee vaikka 99% sieltä huipusta. Toi on ehdottomasti mahdollista, että lopulta vaan minä ja Jenni holdataan siellä kahdestaan ja mietitään, että harmi, että yhden bitcoinin arvo on enää 0,1 senttiä, että kyllä silloin joka päivä nauratti, kun se oli 69 tonnia, mutta tietenkin se on mahdollista, että ihmiset yhtäkkiä päättää, että tämä oli tässä ja usko on menetetty ja bitcoinin arvonlupaukset ei enää kiinnosta ja mä halusin vaan rikastua tällä ja mä rikastunut, että hemskatte, että nyt myydään kaikki ja katsotaan, että kuka ostaa halvimpaa hintaa. Me voitaisiin tässä katsoa, mitä oli tässä edempänä näitä niin kuin bitcoinin käyttämiseen liittyviä indikaattoreita, niin yksi on tämä aktiiviset osoitteet, eli tämä näyttää 14 päivän liikkuvalla keskiarvolla tämän bitcoinin järjestelmän sisällä aktiiviset osoitteet. Kun tililtä siirretään toiselle, niin siellä on aktiivisia osoitteita, ja me nähdään, että aktiivisia osoitteita on edelleen siellä noin 1 000 000 pinnassa tällä 14 päivän liikkuvalla keskiarvolla, eli siirtoja tapahtuu, ja määrä ei suinkaan ole romahtanut muutaman 10% toki, mutta ei esimerkiksi puolittunut tai mennyt 90%, että edelleen aktiivisissa osoitteissa näyttää ihan hyvältä. Ja jos me katsotaan vielä eteenpäin, niin me huomataan, että mitä pörssirintamalla tapahtuu, niin tämä liittyy hyvin vahvasti muun muassa tähän FTX, joka on ollut esillä. Eli kun FTX
meni konkurssiin ja ihmiset pelästy siinä, että meneeköhän nämä muutkin pörssit konkurssiin ja nyt on mennyt muun muassa tämmöinen BlockFi lainauspalvelu konkurssiin, niin he viisaasti ottavat varoja ulos sieltä pörssistä, eli tulee tämmöinen tätä exchange run, eli ihmiset ei luota enää siihen, että ne pörssit on pitänyt heidän varojaan hallussa. Esimerkiksi FTX:n taseessa oli tasan 0 bitcoinia, kun he meni konkurssiin. Siellä ei ollut asiakkaiden bitcoineja, niillä oli pelkästään shitcoineja liikenteessä. Mutta täällä on nähty, että ennätysmäärä 172,7 tuhatta bitcoinia on otettu pois pörsseistä omiin lompakoihin, eli tämmöisiin kylmälompakoihin ja paperilompakoihin ja ohjelmistolompakoihin, joissa sitä bitcoinia pidetään sen oman privaattiavaimen takana niin, että ne ei ole jonkun kolmannen osapuolen hallussa, joka kuuluu siihen alkuperäiseen ajatukseen ja eetokseen, että sun ei kannata pitää niitä varoja jonkun toisen hallussa. Ja se, mikä romautti FTX:n, on se, että usko siihen, että tämä palveluntarjoaja ylläpitää ne mun varoja järkevästi, ja sitten mä otan ne varat pois sieltä, niin se romauttaa nämä vivutetut asiakkaiden varoilla pelaavat palveluntarjoajat. Mutta samahan kävisi esimerkiksi liikepankeille, joilla tämä niinku fractional reserve, eli vähimmäisvarantovaatimus on 1%. Eli jos isompi määrä kuin 1% kerralla asiakkaista haluaa nostaa varoja liikepankista pois, niin he joutuu sanomaan, että hold your horses, ei kaikki kerralla tule viikon päästä uudestaan kyselemään varojesi perään, joka tarkoittaisi sitä, että moni saattaisi huolestua siinä kohtaa, että onkohan heillä sittenkään tarjota sitä mun varaa, jota mä olen sinne tallettanut. Eli tämä suinkaan ei niin kuin päde ainoastaan kryptomaailmaan tämä konkurssiin menevinen, jos ihmiset alkaa epäilemään järjestelmän ikään kuin tämmöistä vakautta. Joo, ja se arvon lasku, kun tuossa on niin kuin 2 aiempaakin hyvää tuollaista kuplavaihetta, jonka jälkeen on niin kuin 2 vuotta mennyt. Esimerkiksi toi 2014, 2015 ja sitten 2016 vasta on ruvennut sitten lähteä uudestaan nousuun. Eli siinä nimenomaan hinta laskee, ihmiset heittää pikkuhiljaa pyyhettä kehiin ja sitten tulee se kapitulaatiovaihe, jolloin niin kuin kukaan ei enää katso YouTube-videoita, kukaan ei enää puhu bitcoinista ja kryptoista ei ole puhuttu enää pitkään aikaan ja bitcoinistakin viimeiset pistetään kiinni. Ei ole kukaan ei ole enää kiinnostunut siitä. Silloin se taas niin kuin sit lähtee, sit jotain kautta vaan se on lasketellut riittävän alhaiselle tasolle, että sieltä tulee sitten ostoseinää jo eteen. Ja kyllä kai nytkin voisi pörsseistä katsoa, että minkälaiset määrät siellä on ostajia niin kuin eri hinnoilla, jotka on laittanut ikään kuin ostotoimeksiannon. Niin kyllä siellä on tosi paljon, että jos se niin kuin osa veikkaa, että sinne jonnekin $13,000 olisi niin kuin mahdollisuus tässä syklissä vielä alimmillaan mennä Bitcoinin hinnan suhteen, niin siellä on ihan valtava ostoseinä sitten valmiina kyllä, että vaikea nähdä, että se menisi ihan hirveän paljon. Toisaalta viimeisimmät taisi olla, että kyllä $6,000 voisi vielä mennä tällä syklillä, että siellä on sitten se pohja, että sieltä saa sitten oikein kunnon pohjakalaa, mutta ehkä ei kannata arvailla sitä hintaa sitten, mutta kiva seurata. Koronaromahduksessa oli sen 3 tonnia ja semmoisiin hintoihin, kun uudestaan pääsisi, niin nehän vasta innostuttaisiin. Mutta tässä voi vielä seurata myös sen, että sitten kun ne koinit siirtyy sinne pörsseihin, eli ihmiset on innokkaita käymään kauppaa, niin se ajoittuu aika hyvin tuommoisten historiallisten huippujen kohdalle, kun ihmiset lähettää omista lompakoistaan niitä bitcoineja enemmissä määrin sinne pörssiin treidattavaksi. Eli tämmöinenkin on mielenkiintoinen niin kuin statistiikka seurattavaksi niille, jotka ajattelee, että onko siellä nyt haippi päällä vai varautuuko ihmiset ikään kuin pitkään kylmään talveen hakemalla koinit omaan haltuun, kuten fiksusti tehdään. Jos teillä on pörsseissä kolikoita, niin ottakaa ne sieltä pois omaan haltuun, koska on paljon järkevämpää pitää omista rahoista itse huolta, kuin antaa ne jollekin kaverille, josta sä et niin kuin tiedä varsinaisesti yhtään mitään. FTX oli myös Yhdysvalloissa säädelty pörssi, kuten tämmöinen BlockFi lainantarjoaja. Ne oli säätelyn alaisia toimijoita ja silti asiakkaiden varat meni sinne, niin lopulta itse ainakin luottaisin siihen, että kuinka hyvässä turvassa pystyt omia varoja pitämään. Okei, toi oli mielenkiintoista spekulaatio, mihin mä olisin kanssa halunnut saada jonkunlaisia, ei ehkä vastauksia, koska vastauksia ei ole, mutta kuitenkin niin kuin hyvää arvuuttelua siitä, kun olette seurannut tätä hintakehitystä ja niin kuin pidemmältä aikaväliltä myös näitä pitkiä laskumarkkinoita ja nousumarkkinoita, että miten tämä laskumarkkina, jossa nyt ollaan, niin kuin vertautuu näiden edellisiin, voidaanko vetää jotain johtopäätöksiä siitä, että kuinka pitkä tämä mahdollisesti voisi olla, eli milloin voidaan odottaa sitä
No sanotaan, kysytään myös, että milloin sitä pohjaa voi odottaa, mutta milloin ehkä sitä seuraavan nousumarkkinan alkua voidaan odottaa. Niin onko teillä mitään niin kuin näkemystä tähän tai onko Bitcoin-skenessä niin kuin yleisesti jotain konsensusta, mikä niin kuin on näkemys tällä hetkellä tähän? Mullahan oli se oma niin kuin ensimmäinen oikein kunnon rollercoaster silloin 2014, 2013 oli niin kuin ne ekat huiput siinä, missä mä olin mukana ja sitten se kääntyi, 2014 lasketeltiin ja sitten 2015kin lasketeltiin ja mulla oli se sitten se mun henkilökohtainen kapitulaatio siinä, että mua ei kiinnostanut enää yhtään katsoa sitä ja mä olin niin kuin heittänyt pyyhkeen kehään, en myynyt, mutta annoin vaan olla, että okei, että ei tästä mitään tullut, antaa olla, että nyt voidaan sitten taas katsoa jotain muuta ja oliko raaka-aineissa jotain kiinnostavaa. Sitten taas se 2017 alkanut romahdus 2018 läpi, niin siinä se oli niin kuin sit taas niin kuin hyvin paljon erilainen, että mä niin kuin itse näen, että se 2014 alkanut lasku, että siinä on paljon samantyyppisiä fraktaaleja kuin mitä nyt tässä nykyisessä on ollut, mikä on jatkunut nyt tässä niin kuin vuoden verran. Niin sen perusteella sanoisin, että voi olla toinen vuosi vielä semmoista rauhaiseloa tässä näin, että voi keskittyä muuhun elämään, kunnes sitten alkaa taas hypevaihe. Hinnan suhteen itse odotan vuodesta 2023 hyvinkin niin kuin maltillista, että tuskin uusia huippuja nähdään. Ja sitten samaan aikaan me eletään tällä hetkellä hyvinkin arvaamatonta aikakautta. Eli koko 2020-luku on ollut pandemiaa ja inflaatiota, korkojen nousua, energiakriisiä ja sotaa. Ja Bitcoinissa kuitenkin on se vahva arvolupaus siinä, että se on järjestelmätasolla järkkymätön, kaikille avoin, maailmanlaajuinen ja pysäyttämätön. Eli se voi hyvinkin lyhyessä ajassa, kun se on vain pisara myös rahoitusmarkkinoiden meressä koko luokaltaan, se voi hyvinkin lyhyessä ajassa tehdä järisyttäviä liikkeitä puoliin ja toiseen. Tällä hetkellä on itse enemmän optimisesti ostohousut jalassa, eli mietin, että josko sitä vielä saisi aina vaan tähän hintaan tai edullisemmin myös jatkossa, enkä yhtään harmittelisi sitä, vaikka hinta pysyisi näissä luokissa tai laskestelisi tästä vielä tulevina kuukausina eteenpäin. Ja sitten samaan aikaan niin se on hyvin, hyvin haastava markkina tällä hetkellä, kun me katsotaan kokonaiskuvaa. Todennäköisesti se, että keskuspankit kääntäisi sitä suuntaan, niin aiheuttaisi tosi kovan nousumarkkina Bitcoinilla, mutta kun heidänkään toimistaan ei voi olla varma, kun ihmisiä on kyseessä. Tässä sen sijaan kalvoilla me nähdään että Bitcoinin tämmöisiä long-term holdereita on miltei 14 miljoonaa koinia. Eli 70% kokonaisvarannosta on pitkän aikavälin omistajan hallussa. Ja tässä tapauksessa tarkoittaa sitä, että ne omistajat on pitänyt sitä Bitcoinia vähintään puolisen vuotta hallussaan. Ja me nähdään, että vaikka Bitcoinin hinta on lasketellut sen 70% reilut, niin pitkän aikavälin omistajien määrä on nousussa. Mielenkiintoinen yhtälö siis siinä mielessä, että siellä on vahva, vankkumaton usko siihen, että kyllä tästäkin vielä selvitään. Eikö 2014, kun oli tämä muutaman vuoden karhumarkkina ja iso romahdus, reilu 80%, niin silloinkin ollut tämmöinen niin kuin iso pörssi, mikä kaatui, mikä vei mukanaan 500 000 bitcoinia, mikä ylläpiti 90% sen ajan volyymista, ja kaikki ajattelee, että nyt se viimeistä oli niin kuin siinä se kupla. Joo, Mt. Gox, se oli se ensimmäinen. Eikö ollut se? No. Sehän oli siis pörssi oikeasti. Me ajatellaan, että pörssi on joku iso instituutio, jota valvotaan. Sehän oli siis markkinapaikka joillekin keräilykorteille. Et siis, mutta siellä oli niin kuin jotenkin alusta valmiina, että siinä pystyttiin tekemään kauppapaikka. Mutta joo, siis se hakkeroitiin ja sieltä vietiin joku 600 000, mitä niitä oli, 800 000 bitcoinia. Jotka on tänäkin päivänä vielä konkurssioikeuden käynnissä Japanissa. Eli omistajat odottaa omiaan näin 7 vuoden jälkeenkin tai 8 vuoden jälkeen. Mutta pääpointti tässä kuvastaa niin kuin omia fiiliksiä tämä oranssi käppyrä tässä, että kyllä tästäkin selvitään. Ja se, että onko hinta ensi vuonna uudestaan all time high vai ei, niin oikeastaan ei hirveästi hetkauta. Mitä matalammalla mennään, niin sitä todennäköisesti saan enemmän itselleni ja yritykselleni stäkättyä sitä bitcoinia. Ja jos se menee uudestaan all time high, niin hei, sit se on niin. Mutta jos ei mene, niin sekin on ihan ok, koska mä uskon, että pitkällä aikavälillä niin lopulta bitcoinia jatkaa sen tekemistä, mitä se on tähänkin mennessä tehnyt. Eli aina vaan uudestaan
kerää enemmän porukkaa käyttämään sitä, holdaamaan sitä, herättää keskustelua monista eri näkökulmista ja lopulta se hintakin seuraa sitä kysyntää, kiinnostusta, minkä Bitcoin olemassaolollaan aiheuttaa. Ja sitten jos miettii ihan niin kuin ekosysteemiä, että minkälainen tämä on ollut tämä Bitcoin ja kryptojen ekosysteemi niin kuin näinä kahtena eri aikaisempana laskuvaiheissa, niin just silloin 2014, jossa oli tämmöinen niin kuin mini-pörssi kaatu, jossa siis oikeasti Bitcoin oli silloin ihan keräilyharvinaisuus, että ei sitä kukaan oikeasti mitenkään niin kuin isosti noteerannut, eikä se ollut minkään arvoinen kokonaisuutenakaan vielä, siis vielä pienempi kuin mitä nyt. Kun sitten taas se 2017 huippuhinta johtui siitä, että tuli niin paljon niitä uusia kryptoja, jotka teki näitä ikoja, eli IPON vastine kryptopuolella, eli Initial Coin Offering, eli tultiin niiden uusien tokeneiden kanssa, myytiin niitä yleisölle ilman kunnon papereita tietenkään ja tietoa ja läpinäkyvyyttä, ja se niin kuin nosti, ja siitä tuli ihan mieletön kupla, joka sitten puhkesi, ja siitä alkoi sitten taas 2 vuoden laskumarkkina. Kun taas nyt sitten, missä ollaan, niin onhan tämä ihan eri tilanne niin kuin käytännössä jo. Eli isot instituutiot on ensinnäkin lähtenyt siis venture capital puolella, hedge-rahastot, lähtenyt niin kuin sijoittajaksi eri näihin kehitysprojekteihin. Ja sitten Bitcoinin suhteen niin erilaiset tahot on alkaneet katsoa sitä sellaisena reservivaluuttana, reserviassettina. Ja isot amerikkalaiset pankit, sijoitusyhtiöt, välittäjätahot on rakentaneet jo rajapintoja siihen, että miten heidän instituutioasiakkaansa pääsevät sitten treidaamaan tai ylipäätään hakea allokaatioon niin kuin kryptoihin. Että kyllähän se on nyt saavuttanut semmoisen hovikelpoisuuden jo, että siinä mielessä tämä markkina on ollaan jo niin kuin noustu ihan eri tasolle. Ja siinä, missä arvopaperiviranomaiset Yhdysvalloissa niin näkee nämä muut kryptovaluutat mahdollisesti laittomina arvopapereiden liikkeelle laskuna, niin Bitcoin on suojattu hyödykkeen asemalla. Ja sillä on niin kuin hyvin oma tämmöinen regulatiivinen asema Yhdysvalloissa turvattuna, joka sitten aiheuttaa sen, että nämä perinteiset instituutiot, kuten vaikka Fidelity, Goldman Sachs ja BlackRockin kaltaiset isot, kaikille tunnetut merkittävät kumppanit rakentaa Bitcoinin ympärille palveluita, säilytyspalveluita, kaupankäyntipalveluita. Ja mä uskon, niin harmittavalta kun se tuntuu ääneen sanoakin, että seuraava niin kuin Bitcoinin iso nousukausi pitää sisällään sen, että Bitcoini säilytetään ja käydään kauppaa näiden perinteisten isojen tunnettujen palveluntarjoajien alustalla sen sijaan, että se on FTX tai Binance tai joku muu tämmöinen Maltalta operoiva shady business, niin se on se Goldman Sachs tai tuttu eläkerahastoyhtiö, jonka kautta sä omistat sitä Bitcoinia, joka luo sille aivan uudella tavalla sen salonkikelpoisuuden ja yleisen adaptaation kansan syveihin riveihin. Miten te näette tuommoisen adaptaatio sitten niin kuin isossa kuvassa, että kun Bitcoin kumminkin haluaa olla tällainen erillinen toimija, mikä ei ole riippuvainen näistä kolmansista osapuolista, niin mitä sitten, jos Goldman Sachsit ja muut isot toimijat tulee vähän niin kuin siihen pelikentälle, näette sitten sen, niin kuin, tai ehkä mahdollisuutena sen, että sitten tulee salonkikelpoisempi ja adaptaatio kasvaa, mikä sitten mahdollisesti johtaa sitten hinnan nousuun, mutta miten te itse näette sen? No tässä palataan myös siihen säätelyyn, siihen paljon puhuttu regulaatioon, ja Bitcoinin itsessään sitä järjestelmää ei voi säädellä. Että EUlla tai SEC:llä tai edes CAA:lla, kenelläkään ei ole mitään sanomista siihen, että miten se Bitcoin-järjestelmä toimii. Ei ole vipuvoimaa lähteä muuttaa Bitcoinin sääntöjä. Bitcoinia ei säännellä, mutta sen Bitcoinin rajapintoja, missä Bitcoinin omistusoikeus vaihtuu, eli se, kun halutaan euroa tai dollareita vaihtaa Bitcoineihin, niin ne portit tullaan ihan takuun varmasti säätelemään ja rankalla kädellä. Ja todennäköisesti niin, että perinteiset pelurit, kuten nämä Goldman Sachsit, on niitä hyötyjän asemassa, koska he ovat tunnettuja ja tykättyjä pelureita myös valvojan silmissä, jolloin se, että mistä sä saat sitä bitcoinia ja miten sitä ostotapahtumaa niin kuin seurataan ja hyväksytään, ja saako niitä esimerkiksi lähettää sieltä Goldmanista omaan lompakkoon, niin sitä tullaan säätelemään. Mutta se Bitcoin-järjestelmä itsessään tulee olemaan niin kuin vapaa organismi, mutta sen rajapintoja pyritään säätelemään.
eikä siinä varmaan mitään pahaa ole. Eli kyllä se oikeasti se sääntely on tosi järkevää ja se mahdollistaa sitten myös näille isommille instituutioille ja sitten erilaisille kansallisille rahastoille niin mahdollisuuden niin kuin sitten tulla mukaan, koska he ei pysty muuten niin kuin reguloimattomaan kauppapaikkaan tulla mukaan. Eli ei siinä mitään. Mutta mä kyllä luulen, että siellä DeFi-puolella niin kuin sellaista hajautettua markkinapaikkaa varmaan tullaan kehittämään sellaiseen malliin, että niin kuin yksityisellä tasolla toimivat pystyy sitten ehkä käymään kauppaa myös niin kuin pörssissä, mutta että se on hajautettu pörssi. Eli ei sellainen keskitetty, mitä nyt on ollut ongelmia, koska ei voida, niin kuin, voida tätä uutta järjestelmää rakentaa sen varaan, että meidän pitäisi luottaa niihin ihmisiin, jotka sen hoitaa, että koska nämä voidaan automatisoida ja pystytään tehdä pörssit, missä se kauppa tapahtuu niillä toimeksiannoilla. Mun korvaan toi kuulostaa oikeastaan niin kuin positiiviselta asialta Bitcoinille, että nämä perinteiset isot toimijat, isot instituutiot lähtee mukaan tuohon Bitcoiniin, hyväksyy sen omaisuusluokkana. Ja kuten sanoit, että se niin kuin Jenkeissäkin säännellään eri tavalla kuin muut kryptokolikot, tämä Bitcoin. Et siinä mielessä tässä viimeisen parin vuoden aikana on kuitenkin tapahtunut aika paljon kehitystä ikään kuin hyvään suuntaan, että siitä on niin kuin tullut hyväksytty omaisuusluokka, jolloin kun aikaisemmin vertasit sitä Bitcoinin markkina-arvoa tähän koko finanssiassettien markkina-arvoon, niin se on paljon niin kuin helpompi sen markkina-arvon kasvaa, kun nämä kaikista isoimmat toimijat, eli se kaikista isoin raha pystyy sen oman regulaationsa puitteissa myös sijoittamaan siihen. Ja vaikka tämä ehkä pikkasen muuttuu tämä niin kuin etenkin tämä kolmansien osapuolien rooli sitten tämän myötä tässä järjestelmässä, niin loppupeleissä etenkin näiden viimeaikaisten tapahtumien seurauksena se voi olla jopa positiivista, että nämä kolmannet osapuolet, joita sitten taas on tosi vaikea säännellä, kuten ollaan nähty, niin jossain määrin ei ole enää niin suurelta osin niin kuin mukana tässä järjestelmässä, vaan tulee tämmöisiä kuitenkin sanotaan historiallisesti luotettavampia kolmansia osapuolia, jotka ei syyllisty ainakaan samanlaisiin törkeisiin rikkeisiin, eli kavalla asiakkaiden kaikkia varoja, niin mä näkisin sen ennemminkin positiivisena asiana. Ja jos Bitcoin uudestaan lähtee tästä nousuun, niin se voi hyvin olla niin kuin nimenomaan sitä kautta, että se iso raha on ikään kuin se, joka sitä liikuttaa näiden niin kuin jos tämä on aikaisemmin ollut ehkä enemmän tämmöistä niin kuin retail, niin kuin massa ja retail-raha, joka on liikuttanut, niin se seuraava iso pomppu voi johtua siitä, että ne instituutiotkin olisi siinä niin kuin vahvemmin mukana. Allekirjoitan tuon näkemyksen ja uskon, että valtavirta tulee menemään valvonnan porteista ja myös nämä isot instituutiot, heillä itse asiassa on muita mahdollisuuksia kuin mennä valvonnan porteista läpi ja toimiin reguloidussa ympäristössä, jonka näkökulmasta tämä sääntely, etenkin reilu ja selkeä sääntely, vahvistaa Bitcoinin asemaa näissä valvonnan alaisissa toimijoissa ja niissä, jotka haluaa niitä sääntöjä kaikilta osapuolilta noudattaa. Ja sitten aina tulee olemaan ihmisiä, ja Bitcoinkin se mahdollistaa, että ne säännöt kierretään. Esimerkiksi jos käteiskaupalla käydään Bitcoinia ja Bitcoin siirretään tililtä toiselle, niin sitä käteiskauppaa ei voi pysäyttää ja silloin kuka tahansa myös pahaksi koettu henkilö voi hankkia itselleen Bitcoinia ja selkeä siirtää sitä mihin tahansa muuhun osoitteeseen, jolloin ikään kuin tämä portinvartijasäätely ei toiminut. Ja se ei sinällään ole pelkästään vaan huono asia, koska me ei ikinä tiedetä, mitkä ne säännöt on tai kuka niitä säätelee, jolloin yksilön näkökulmasta on hyvä, että säilyy ne taloudelliset oikeudet. Ja tässä me voidaan mennä esimerkiksi siihen Kiinan malliin, missä jos Kiinassa olisi tämmöinen niin kuin Bitcoin-avoimempi kulttuuri ja siellä olisi ne keskitetyt palveluntarjoajat valtion valvonnan alla ja sä ostasit sieltä sitä, hankkisit Bitcoinia ja siirtäisit sen omaan osoitteeseen, niin koska sä olisit vahvasti tunnistautunut ja se valtiovalta tietää, että tuolla osoitteessa ne makaa, niin siinä kohdassa, kun sosiaalinen luottoluokitus sanoo, että sä et ole enää hyvä tyyppi, vaan sä oot paha tyyppi, niin sinisen haalariset kaverit pabun kanssa tulee hakemaan sulta sun bitcoinit pois. Eli tässä on myös aina tämä näkökulma, että onko ihmisellä oikeus omistaa yksityisesti varallisuutta ja onko ihmisellä oikeus kuljettaa
omaa varallisuuttaan, minne hän haluaa ja lähettää sitä silloin, kun haluaa, kenelle haluaa. Niin nämä on myös moraalisia kysymyksiä, joihin ei ole mustavalkoisia vastauksia. Niin, tähän asti kaikki on ollut valtiollisen sääntelyn piirissä. Et valtio on voinut päättää ja sitten pankkien kautta myös toimia sitten siten, että ja kyllähän tuo Venäjän tilanne, sehän on esimerkki siitä, miten pakotteiden ja erilaisten jäädytysten kautta niin kun joku ylempi taho hallinnoi tavallisten kansalaisten mahdollisuuksia käyttää omia varojaan. Monet, jotka ei bitcoini ihan niin kovaa usko ainakaan kuin te, niin hehän nyt varmaan salaa vähän niin kuin juhlia, että no niin, että nyt se kupla vihdoin puhkesi, ja tämä oli samanlainen kuin oli tulppaanikuplat ja muut kuplat aikoinaan, niin miten te olette yleensä vastannut vasta-argumenttina tuohon argumenttiin? Toi on niin kuin perinteinen kysymys, että verrataan kuplaan, ja kun kupla puhkee, niin leikki loppuu. Ja tässäkin me nähdään, miten bitcoinia verrataan itse asiassa tulppaaneihin ja Mississippi-yhtiöön ja kultakuplaan ja 1929 pörssikuplaan. Ja tämä on hauska kuva siinä mielessä, että tämä on niin kuin Bank of America Merrill Lynch Global Investment Strategin kuva. Ja tämä pyörii nyt 2022 Twitterissä tämä kuva, mutta tämä kuva on itse asiassa tosiasiassa vuodelta 2018. Eli nämä samat pankit on 2018 näyttänyt, miten Bitcoin-kupla on puhjennut. Ja totta tosiaan 70%, melkein 80%, tultiin alas sieltä huipuista. Ja sama kupla on taas puhjennut. 70-80% tullaan alas huipuista. Mutta kuinka monta kertaa se Bitcoin-kupla voi puhjeta? Kuinka monta kertaa Bitcoin voi kuolla ja kuopata ilman, että se sitten vihdoin alkaa muodostua se hahmotelma siitä, että ehkä se ei olekaan niin kuin kertaluontoinen kupla, vaan ehkä kysymys onkin niin kuin kuplien sarjasta. Ja sitten kysymys on siitä, että onko joku lopullinen kupla, joka puhkeaa ja viimeinen sammuttaa valot tyyppinen asetelma, vai tuleeko se hetki, kun ajatellaan, että eihän se itse asiassa ole puhkeamassa mihinkään tai katoamassa mihinkään, vaan se on tullut jäädäkseen. Niin, ja tässä on monen kertaan jo katsottu ja todettu, että on monta eri kuplaa ollut Bitcoinissakin sen 12, 13, 14-vuotisen niin kuin olemassaolon aikana, että ei mikään kupla ole varmaan kestänyt 13 vuotta. Et kuplat on lyhyempiä. Bitcoin ei ole sinänsä, se ei ole kokonaisuutena kupla, mutta hintakupliahan siihen tulee herkästi, koska sen uusien bitcoinien tuotantotahti puolittuu 4 vuoden välein, niin siitä ainakin johtuu aika iso osa siitä kuplaantumisesta, että kun tuotanto vähenee. Ja koska ollaan Traders Clubin puolella, niin mennään totta kai myös graafeille vähän katsoa teknistä analyysiä. Ja sä, Jenni, just tuossa ennen kuvauksia nostit tämmöisen ihan mielenkiintoisen pointin tuolta graafeilta, että siellä oli jotain mielenkiintoista muodostunut jo tuonne niin kuin teknisen analyysin näkökulmasta. Niin mä ajattelin, että voidaanko me tässä vaiheessa nyt katsoa näitä horoskooppimerkkejä ja tätä astrologian puolta, että sen verran mitä mä katoin, niin siinä olisi nimenomaan tuommoinen bullish divergence, eli härkäinen divergenssi niin kuin muodostumassa aika tämmöisellä niin kuin pitkällä aikajaksolla, kun katsoo niin kuin viikon kynttilöitä, että toi hintahan on niin kuin lasketellut koko vuoden mutta että toi pätkä tuosta kesäkuulta näihin päiviin, niin sama aikajakso sitten tuolla MACD:llä ja RSI:llä näyttäisi niin kuin kuitenkin nousevan ylöspäin. Ja toi on mun mielestä niin kuin härkäinen merkki siinä mielessä, että jotain siellä tapahtuu momentumissa, mutta sitten hinta kuitenkin on tullut alas, mikä ei ole ihme, koska näähän on vähän niin kuin ulkoisia shokkeja ollut nämä pörssien konkurssit sun muut. Niin olisiko tuossa kuitenkin hyvä katsoa silleen positiivisesti? No tosiaan, kuten nostit, niin tämä divergenssi, mikä muodostuu näihin eri indikaattoreihin, niin on tosiaankin usein, mutta ei aina, merkki siitä, että hinta on pohjaamassa, mutta ne divergenssejäkin, kun tässä on tämmöinen ikään kuin yksinkertainen divergenssi, jossa hinta jatkaa uusien pohjien tekemistä, mutta indikaattori tekee korkeampaa pohjaa, niin näitä voi tulla vielä useampia tähän perään, mikä tarkoittaa sitä, että tämä on huono indikoimaan välttämättä sitä, että milloin se tarkkaan ottaen se hinta kääntyy, mutta ennemminkin tämä antaa osviittaa siitä, että tässä on niin kuin
parempi potentiaali sen hinnan kääntymiselle pikkuhiljaa ja mitä enemmän näitä divergenssejä muodostuu. Et jos aina muodostettaisiin matalampaa pohjaa myös indikaattoreissa, niin se ei anna samaa signaalia siitä hinnan pohjaamisesta, mutta tosiaankin kun nyt ollaan niin pitkällä aikavälillä kuin viikkokynttilöissä, niin näiden kuvioiden muodostuminen voi kestää tosiaankin kuukausia, jopa vaikka vuoden verran ennen kuin se kuvio on muodostunut siihen niin kuin täyteen mittaansa, mutta tosiaankin tuo on hyvä huomio täältä Bitcoinista, että tänne on divergenssi muodostunut näihin indikaattoreihin, ja näitä ei tosiaankaan niin kuin tuolta historiasta oikeastaan löydy tämmöisiä samanlaisia tilanteita juurikaan, missä muodostaa hinnan lasku näitä divergenssejä. Voinko mä kysyä, että onko se niin kuin sitä vahvempi, mitä pidempään se kestää, vai onko se jyrkkyysaste niin kuin merkki siitä vahvuudesta, vai miten voisi niin kuin arvioida, että onko toi kuinka ikään kuin vahva? No periaatteessa se on sitä vahvempi, mitä useampi noita divergenssejä muodostuu tuohon, koska sitten jos se hinnan liike alaspäin olisi niin vahva, että se veisi sen indikaattorin myös uusiin pohjiin, mitä se ei tässä siis tee, niin silloin se kertoisi siitä ikään kuin myös heikkoudesta sen hinnan puolella. Ja nyt jos meillä on tämmöinen niin kuin yksinkertainen divergenssi muodostunut, niin jos meillä muodostuu tässä niin kuin seuraavana vaikka puolen vuoden aikana vielä niin kuin tripla divergenssi tähän, eli koko ajan tehdään matalampaa pohjaa, mutta koko ajan indikaattori tekee korkeampaa pohjaa, niin sitä vahvemmaksi se ikään kuin muodostuu. Ja siinä vaiheessa me ehkä pystytään piirtämään joku hyvä vaikka alaspäin menevä trendilinja, josta me voidaan niin kuin hakea sitä longipaikkaa lopulta siellä hinnan kautta. Että periaatteessa on tällä hetkellä tämmöinen niin kuin potentiaalinen muodostuva kuvio, josta vielä ei voi ehkä niin kuin vetää niin kuin tarkkaa johtopäätöstä siitä, että milloin se mahdollinen longipaikka lopulta muodostuu siihen, mutta no ylipäätänsä Bitcoinissa on ollut se hyvä puoli, että kun se on ollut niin vahvasti volatiili omaisuusluokka, joka on aina tehnyt uusia huippuja eikä ole jäänyt pitkäksi aikaa tämmöiseen niin kuin trendityyppiseen liikkeeseen, jolloin usein tämmöiset niin kuin trendejä tunnistavat indikaattorit on ollut hyviä poimimaan niitä trendien aloituspisteitä, niin sitähän täällä Traders Clubissakin aina otetaan välillä Bitcoin-päivitys, että missä nyt mennään teknisen analyysin näkökulmasta, ja tällä hetkellä kun hinta on tuolla lähellä 52 viikon pohjia, niin ollaan selkeästi kaikkien liukuvien keskiarvojen alapuolella, ja liukuvat keskiarvot on siinä niin kuin negatiivisessa järjestyksessä, eli tällä hetkellä on vahvassa laskutrendissä, mutta jos ja kun se hinta kääntyy uudestaan siihen nousutrendiin, niin teknisen analyysin työkalujen avulla voidaan hyvin tunnistaa se semmoinen potentiaalinen lähtöpiste, missä hinta on taas kaikki liukuvien keskiarvojen yläpuolella, liukuvat keskiarvot on kääntynyt oikeaan järjestykseen. Tämä on semmoinen tilanne, joka varmasti tulee ennemmin tai myöhemmin vastaan, ja ennen sitä se hinta ei voi nousta kovin korkealle myöskään. Että jos lähdetään siitä, että Bitcoin tulisi tekemään ne uudet huiput, niin tekninen analyysi kyllä tunnistaa hyvissä ajoin sen mahdollisen niin kuin trendikäänteen ja sen potentiaalisen hinnan kääntymisen siihen uuteen vahvaan nousutrendiin. Että varmasti seurataan tarkasti täällä Traders Clubin puolella sitä, että milloin tämmöinen tilanne voisi olla, ja jaetaan tämä tieto sitten myös niin kuin katsojille, koska itsekin kuten viimeksikin tuli mainittua, niin pikkuhiljaa alkaa lähestymään semmoinen tilanne, missä uskon, että se riski-tuottosuhde on suhteellisen hyvä. Et kun ollaan 16 tonnissa ja jos hinta nyt nousisi uusiin huippuihin, niin puhutaan tuommoisesta vähintäänkin viisinkertaistumisesta, jolloin käytännössä on tilanne, jossa sä voit hävitä maksimissaan 100%, mutta sä voit saada viisinkertaisena sun panoksen takaisin, jolloin jos silloin on edes vaikka 50% todennäköisyys, niin se on jo erittäin hyvä trade siinä vaiheessa. Ja etenkin jos hinta jatkaa laskuaan tästä vielä eteenpäin, mennään 13 tonniin, jopa 10 tonniin, niin periaatteessa ne kertoimet ja odotusarvot sille treidille paranee, jos uskoo siihen, että sillä on edes niin kuin suhteellisen korkea tai ainakin 30-50% mahdollisuus, että mennään uusiin huippuihin vielä Bitcoinissa, niin se on silloin järkevä treidi sillä järkevällä kassanhallinnalla siinä vaiheessa. Kuukausisäästäjänä mä nautin siitä, että halvemmalla saa enemmän. Ja se on kiva juttu niin kauan, kun uskoa positiiviseen valosaan tulevaisuuteen riittää. Mutta mitkä olisi ne merkit, mitkä sais Jukka sinut lisäämään Bitcoinia siihen sun salkkuun? Että mitä täällä chartilla pitäisi tapahtua, jotta saisit valmis laittamaan panoksia kenties positiivisen tulevaisuuden puolesta tai miksei vaikka shorttaamaan?
No käytännössä, jos se oma niin kuin näkemys ja se niin kuin riskituotto näkökulmasta lähteminen, niin mä ehkä lähtisin siitä, että mä avaisin tämmöisen niin kuin puolikkaan position siinä vaiheessa, kun mä uskon, että se riskituottosuhde on niin kuin kohdillaan. Ja mä luulen, että mitä lähemmäksi me tullaan 10 000 dollarin rajaa, niin sitä paremmaksi periaatteessa riskituottonäkemys kääntyy, koska lähtökohta on se, että uskon ainakin jollain todennäköisyydellä, että mennään Bitcoinissa vielä uusiin huippuihin, jolloin vaikka sen puolikkaan position voisi kasata tuossa niin kuin laskeviin hintoihin ja sen jälkeen nouseviin hintoihin lisätä siinä vaiheessa, kun nähdään, että se nousutrendi on potentiaalisesti alkanut, niin lisätä sen toisen puoliskon siihen positioon, joka on taas niin kuin riskien hallinnan näkökulmasta ehkä niin kuin järkevämpi tapa mennä sisään, että ei pelkästään laskeviin hintoihin ostaminen, koska on se tietty todennäköisyys siihen, että se hinta ei enää koskaan nousekaan uusiin huippuihin tai ei vaikka nouse enää koskaan edes näille tasoille, mistä nyt lasketellaan tällä hetkellä vielä alaspäin. Joten niin kuin tämä on se näkökulma, miten mä itse lähestyn Bitcoinia tällä hetkellä. Nyt kun edetään marras-joulukuun vaihdetta 2022, niin minulle tulee hyvin vahvasti mieleen itsellä tämä joulu-tammikuun vaihde 2017-18, eli markkinoilla oli hyvin synkkää maailmanlopun meininkiä ja Bitcoin silloin romahti 6 000 3 000 ja hätäisimmät oli jo valmiita sammuttamaan niitä lampuja ja kytkemään virtoja pois Bitcoin-louhioista ja sanomaan, että tämä oli tässä ja niin kuin historia myöhemmin todistaa, niin sieltähän sitten noustiin niihin uusiin huippuihin ja kaikki meni niin kuin vallan loistavasti, kunnes taas romahdettiin, niin miten sitten tämä nykyhetki esimerkiksi vertaantuu tuohon 2018 joulukuun pohjanoteeraukseen, tai mitkä silloin teki ne pohjat ennen uusia nousuja, niin miten tätä nykyhetkeä voidaan verrata siihen, voiko näistä oppia kenties jotain tästä 4 vuoden takaisesta kokemuksesta? No ehkä niin kuin se tärkein oppi voisi olla se, että nämä voi kestää tosi pitkään nämä laskutrendit kuitenkin, että niin kuin tämä markkina on supervolatiili, nämä on hirveän suuria nämä hinnan muutokset täällä ja tosiaankin vaikka ollaan aina menty sinne uusiin huippuihin, niin ne laskutrendit voi olla tosi piinaavan syviä, piinaavan pitkiä ja jossain määrin jopa toi äsken mainittu laskutrendi silloin 2017-2018 vaihteessa, kun se alkoi, niin on jossain määrin saman näköinenkin kuin tämä viimeisin laskutrendi. Mutta tietysti kaikkia laskutrendejä teknisen analyysin näkökulmasta yhdistää se, että hinta laskee liukuvien keskiarvojen alapuolella ja ne kulkee alaspäin ja siinä vaiheessa taas sitten kun käännytään toisinpäin, niin ollaan kääntymässä taas potentiaaliseen nousutrendiin. Mä voisin esittää niin kuin viimeisen tämmöisen hölmön amatöörikysymyksen siihen liittyen, että olisiko jälkiviisaana voinut sanoa myös, että huhti tai kenties marraskuun huippu yli 60 tonnissa, niin näyttääkö se niin kuin näin jälkikäteen siltä, että kaikki merkit oli ilmassa? Joo, kyllä käytännössä niin kun tutkitaan pelkkää hintaliikettä ja usein silloin, kun nähdään parabolista nousua, kuten tässä esimerkissä nähdään, ja tämä ehkä niin kuin näkyy hyvin tässä viikkograafilla, mutta näkyisi vielä paremmin päivägraafilla, jolloin se näyttää ehkä vielä parabolisemmalta sen nousu, niin keskimäärin hintaliike missään omaisuusluokassa ja tämmöisessä parabolisessa liikkeessä, jossa hinta monikymmenkertaistuu tai kymmenkertaistuu tai mitä se ikinä onkaan, niin ei ole keskimäärin kestävää, vaan tarvitaan niin kuin tämmöisiä palauttavia korjausliikkeitä tai jopa pidempiä laskukausia, kunnes se hintaliike voi ikään kuin terveellä pohjalla jatkua sitten niin kuin siitä eteenpäin. Et kyllä niin kuin yleensä aina kun näkee tämmöisiä parabolisia liikkeitä, niin ne ei yleensä niin kuin jatku sillä tavalla, että hinta menee vaan sivuttaa ja jatkaa taas ylöspäin, vaan useammin näitä niin kuin seuraa semmoinen vahvempi korjausliike alaspäin. Ja Bitcoinista on toistunut tähän mennessä niin kuin koko Bitcoinin historian aika niin kuin samalla tavalla kuin kaikissa muissakin omaisuusluokissa, missä tämmöisiä parabolisia liikkeitä ollaan nähty. Ja markkinoita kun seurattiin, otetaan tätä vielä vähän enemmän oikealle, niin nähdään, että kun markkinoita seurattiin ja se 60 tonnia romahti tuonne 30 tonnia ja palauti 60 tonnia, niin silloin markkinoilla oli valtavasti uskoa tulevaisuuteen. Eli sentimentti oli se, että vähintään 100 tonnia ja paljon korkeammalle. Niin onko tämä niinku tyypillinen kuvio, että tuli tämmöinen ikään kuin tuplahuippu tai se, että niinku tämä parabolinen nousu katkesi, mutta sieltä elvyttiin ja sitten se elpyminen katkesi. Niin onko tämä tyypillinen tämmöinen kaavio teknisen analyysin maailmassa?
Kyllä mä ainakin sanoisin, että tämä on niin kuin sijoittajapsykologian kannalta aika tyypillinen. Jos miettii, että eka tulee tämä kiimapiikki, sen jälkeen kun se tulee alas, niin siellä on niitä tyyppejä, jotka että hei, nyt mä saan halvalla, nyt mä haluan ostaa tätä. Sen jälkeen tullaan uusiin huippuihin ja sitten siellä on taas niitä tyyppejä, jotka rupeaa kotiuttaa niitä voittoja. Niin aika useinhan sitten syntyy tällaisia, tai sitten myös näitä head and shoulders-kuvioita, missä on sitten taas 3 huippua, missä se keskimmäinen on vähän korkeammalla ja ne muut on vähän niin kuin alempana siinä. Ja sen jälkeen sitten vaan, kun siellä ei ole tarpeeksi enää ostajia siellä, no tässä tapauksessa nyt siellä jossain 60 tonnin päällä, melkein 70 tonnissa, niin ostajat loppuu ja sen jälkeen saadaan tuommoinen tuplahuippukuvio ja se nyt on ainakin teknisessä analyysissä niin aika yleinen. Voidaan varmaan melkein varmuudella sanoa, että tänään on parempi päivä ostaa bitcoinia kuin vuosi sitten tuolla 60 tonnessa, että riskituottosuhde vaikuttaa tällä hetkellä olevan teknisen analyysin näkökulmasta parempi. No niin kuin Jukka just tuossa vähän aikaisemmin mainitsikin, niin kyllä toi riskituottosuhde alkaa olla ainakin parempi kuin mitä se oli siellä 69 tonnissa. Et itsellä on ollut se, että odottaa sitä jonkinnäköistä pohjaa. Mä en koe, että se vielä olisi, koska niin kuin just kun katsotaan historiaa oikeasti taaksepäin, niin ainakin vuoteen 2012, aina tulee kiimapiikki, sen jälkeen tulee kryptotalvi, ollaan monta vuotta siellä, mörnitään vaan alhaalla, uusi kiimapiikki, alas, mörnitään monta vuotta, uusi kiimapiikki, se vaan toistuu ja toistuu, niin voisin kuvitella, että se tapahtuu tälläkin kertaa, ja siitä syystä mä en ainakaan itse ole vielä ostolaidalla. Eli ei ole vielä tämmöinen klassinen dollar cost average DCA käynnissä, vaikka se hinta on toki romahtanut melkein 80%, mikä on historiallisesti semmoinen niin kuin bitcoinin kunnon romahdus on se 80% ilmat pihalle, ehkä niin kuin pikkuhiljaa. Tai sitten onko tämä enemmän niin kuin vuoden päähän tyyppinen näkemys, että halutaan niin kuin kunnolla nähdä, että se pohja on ja sitten ollaan jossain 30-40 tonnissa. Sitten se alkaa tuntua turvalliselta. Että mä pyrin tässä hahmottelemaan, että mikä on teidän ammattilaisten näkemys siihen, että millä tavalla se pohja myös voidaan todentaa, että se on muodostunut. No mä niitä liukuvia keskiarvoja aika paljon seurataan täällä Traders Clubissa ja sehän on trendityökalu ja itse ainakin sen verran on niistä saanut hyötyä, että kokisin, että käyttäisin niitä myös tässä. Nyt meillä ei tuossa graafilla ole niitä, mutta niin kuin Jukka aikaisemmin sanoi, nyt kun ollaan laskutrendissä, ollaan kaikki liukuvien keskiarvojen alapuolella ja silloin teknisesti ottaen ollaan vielä laskutrendissä. Sen jälkeen, kun päästään kiipeämään kaikkien niiden liukuvien keskiarvojen päälle, ne on nätissä asennossa siinä kaikki tavallaan nopeimmasta hitaimpaan oikeassa järjestyksessä, niin sen jälkeen ollaan takaisin nousutrendissä, oli se kuinka pitkä tahansa, mutta ollaan ainakin jonkin aikavälin nousutrendissä, jolloin mä olisin itse myös valmis hyppäämään kyytiin. Ja ehkä historiallisesti voi sanoa myös sen, että usein kun se varsinainen ja viimeinen pohjakosketus syntyy, ja se nousu, mikä lähtee, niin ei välttämättä ole mitenkään äärimmäisen nopeaa sieltä pohjilta lähtien, vaan se voi olla aika hidasta. Ja pikkuhiljaa se kehittyy siihen uuteen ja vahvempaan nousutrendiin, jolloin periaatteessa on myös aikaa hypätä siinä vähän myöhemminkin siihen kyytiin. Et ehkä ainoa poikkeus on toi koronapohja, joka muodostui tuommoisena V-pohjana, mutta niin se muodostui kaikissa muissakin omaisuusluokissa sen niin kuin lyhytaikaisen superdipin jälkeen käytännössä hyvänä ostopaikkana, mutta usein ne pohjat syntyy tämmöisenä pidempänä kuviona, jolloin ei välttämättä tarvitse osua siihen niin kuin absoluuttiseen pohjaan, vaan ennemminkin kuten aikaisemmin sanoin, niin ottaa vaikka puolikkaan position tässä niin kuin laskutrendissä ja toisen puolikkaan vasta siinä vaiheessa, kun ja jos lähdetään siihen uuteen nousutrendiin. Nyt tämä kuulostaa todella tutulta, koska sitten kun me katsotaan 2019 alkuvuotta, niin se oli useita kuukausia siellä 3-6 tonnia tasolla. Ja sitten huhtikuussa 2019, niin se oli pamahtanut jo korkeimmillaan 14 tonnia, eli noussut sieltä 3 tonnin pohjista 14 000, joka on niin kuin melkein se 5x, melkein 500 pinnaa nousua, kunnes se sitten taas lähti sieltä ikään kuin laskemaan alle 10 tonnin ennen vuotta 2020 joulukuuta, kun se vasta niin kuin todella lähti niin kuin uusiin huippuihin. Eli tässä oli myös, muistan silloin huhtikuussa 2019, oli jo paljon sitä uuden nousun makua ilmassa ja semmoista, että Bitcoin tekee comebackin, mutta se tyssäsi itse asiassa siihen 14 000 silloin ja saatiin vielä odotella vuoden verran. Eli hyvinkin en yhtään itse ihmettelisi, vaikka tässä olisi niin kuin 2 vuoden mittainen tämmöinen pidempi jakso, missä ei nähdä uusia huippuja, vaan ennemminkin niin kuin möyritään tässä vanhoja huippuja alapuolella. Mutta toisaalta Bitcoin, you never know what happens next. Mutta se tiedetään kyllä, että se puoliintuminen, sehän tiedetään, että se on, mikä blokkinumero se nyt sitten onkaan sit se seuraava, mutta suurin piirtein keväällä 2024. Eli se me tiedetään, että silloin liikkeeseen laskettavien uusien bitcoinien määrä puolittuu, joka tyypillisesti on johtanut sitten kysynnän kautta niin kuin
onko se niin kuin suurin piirtein vuosi siitä tai jotain sen verran, niin uusiin all time high lukemiin. Eli hinnan suhteen ei koskaan tiedä, mitä tapahtuu seuraavaksi. Sen sijaan Bitcoin itsessään on niin arvottava kuin ennalta pystyy olla vaan. Meillä on aikamoinen paketti nyt saatu jo aikaiseksi tähän näin, ja ennen kuin lopetellaan, niin vielä pikkuinen kirjapuffaus, eli tosiaan Bitcoin rahan vallankumouskirja, niin se on nyt ostettavissa, laitetaan linkkiä tuohon videon alle, niin kaikki halukkaat voi sitten käydä omansa nappaamassa sieltä, mutta ennen kuin lopetellaan, niin oliko tässä jaksossa tai tässä kirjassa jotain semmoisia asioita, mitä ei ehditty vielä käymään läpi ja olisitte halunneet vielä sanoa Bitcoinista tai sen tulevaisuudesta? Ehdottomasti. Kirjahan on itsessään niin kuin tämmöinen klassinen perusteos aiheeseen, että vaikka nimi on oikein raflaava, niin kysymys on tämmöisestä, mitä tarvitsee tietää Bitcoinista, jotta ymmärrät enemmän kuin naapurisi tyyppinen teos, että kuitenkin hyvin arjen kielellä, arkisesta näkökulmista perusfaktat haltuun tyyppinen teos. Ja se, mitä jäi kirjoittamatta, oli sitten se, että miten me henkilökohtaisesti uskotaan Bitcoinin vaikuttavan tulevaisuudessa Suomessa, maailmanlaajuisilla markkinoilla. Eli mitä tapahtuu, jos Bitcoinin käyttöönotto etenee tulevina vuosina, kuten se on tähän mennessä edennyt. Eli mitä tapahtuu, jos Bitcoinista tulee yhtä suosittu kuin vaikka internetistä? Mitä tapahtuu, jos Bitcoin ei ole pelkästään kaikkien huulilla, vaan myös kaikkien lompakoissa? Mitä tapahtuu, jos Bitcoin on se, minkä varassa yhteiskunta pyörii? Mitä tarkoittaa disinflatorinen raha? Mitä se tarkoittaa kulutukselle? Mitä se tarkoittaa ympäristölle? Mitä tarkoittaa sensuroimaton rahaliikenne ja tämmöinen korruptoimaton rahajärjestelmä? Mitä se tarkoittaa politiikalle? Mitä se tarkoittaa yhteiskunnalle? Mitä se tarkoittaa yksilön oikeuksille, jos kaikella olisi Bitcoinia ja se rahaliikenne on pysäyttämätöntä ja niitä varoja ei pysty jäädyttämään? Mitä se tarkoittaa kansallisvaltioille? Mitä se tarkoittaa sodankäynnille, jos rahaa ei voi printata lisää? Mitä se tarkoittaa velkaantumiselle, jos rahaa ei pysty luoda tahtomalla lisää? Nämä kaikki kysymykset jäi auki ja niistä sitten tulevaisuudessa lisää. Ja koska keskuspankithan on varmasti Bitcoinista intoutuneina keksineet myös nämä keskuspankkien omat digitaaliset valuutat, joiden kautta saadaan käteinen pois kierrosta, niin varmaan sitä peilaten olisi kiva enemmän sitten puhua vielä siitä, että mikä se Bitcoinin merkitys on semmoisessa tilanteessa, kun kaikki meidän fiat-rahaliikenne menee digitaalisesti ja valvotusti. Tässä oli aika hyvä teaser, että sitten kun tuutte taas vuoden päästä käymään ja katsoa vähän tilannekatsausta, niin käydään nämä kaikki kysymykset läpi sitten siellä jaksossa. Sullakaan ei varmaan, Jukka, enää tässä vaiheessa mitään vai? Tämä oli oikein tyhjentävä esitys taas ja mielenkiintoista nähdä, että vaikka hinta on laskenut 7%, niin tuntuu siltä, että ehkä se niin kuin oma conviction teillä on enemmänkin vahvistunut kuin heikentynyt tässä viimeisen vuoden aikana. Ajan kanssa ehtii syventää oppeja. Aina kun oppii Bitcoinista enemmän, niin siitä innostuu paljon enemmän. Et se on siinä mahtavaa, että me ollaan täällä puhuttu paljon siitä hinnasta ja siitä, että mitä se hinnalle tapahtuu, ja sitä on mielenkiintoista seurata, mutta se Bitcoin-järjestelmä itsessään ja mitä arvoa se tuottaa ja mitä kaikkia mahdollisuuksia siihen sisältyy, miten se toimii, niin se saa sitten myös ihmisen ikään kuin sisimmässään liikkeelle, että mistä tässä todella on kysymys. Ja markkinoilla tapahtuu paljon koko ajan, maailmassa tapahtuu paljon koko ajan, toivottavasti päästään taas vuoden päästä jubailemaan Bitcoin-kuulumisia. Elämme mielenkiintoisia aikoja. Tämä oli varmaan tällä kertaa tässä, eli muistakaa pistää peukkua, pistäkää kanavaa tilaukseen, kommentoikaa, oliko tämä jakso mistään kotoisin ja pitäisikö näiden kaverien tulla uudemman kerran sitten tuossa vuoden päästä suurin piirtein, tai sitten ylipäätään jos kryptomarkkinoilla jotain tapahtuu. Ei muuta kuin ensi kertaa, morjens!